tervetuloa tähän Luonnonfilosofian seuran tiistain luentotilaisuuteen, joka tänään on teemailta. Onko epälokaalisuus totta? Tänään keskitymme kvantti-ilmiöihin, joiden tutkimuksesta Alain Aspect, John F. Clauser ja Anton Zeilinger saivat Nobel-palkinnon vuonna 2022. Ohjelmassa on 3 40 minuutin esitystä. Teemana on, mitä hiukkasten lomittumisella ja välittömällä vuorovaikutuksella tarkoitetaan ja mitä ne todellisuudesta kertovat. Paavo Pylkkänen lähestyy aihetta historiallisesta ja filosofisesta perspektiivistä. Elsi-Mari Borelli kertoo kvanttikietoutumisen ilmenemismuodoista ja sovellutuksista teknologiassa. Ja Klaus Montonen vakuuttaa, että kvanttimekaniikka kaikesta huolimatta on lokaalinen. No, nyt on tikut vissiin ladattu ja Paavo Pylkkänen on valmiina aloittamaan. Hän on filosofian tohtori ja kognitiotieteen filosofian dosentti Helsingin yliopistossa. Pitää paikkansa. No niin, aloitetaan. Joo, kiitoksia. Mä otan tuosta ehkä vaan. Pidän vettä tuohon, kun on pitkä päivä jo takana. Hyvä. Joo, kiitoksia vaan kutsusta ja ehkä tässä voi jopa sanoa, että hiukan kutsuin itseni, kun tuo Arvi oli käymässä tuolla filosofian laitoksella ennen joulua ja sitten tuli puhetta näistä. Ja ehkä siihen liittyy tämmöinen vähän niin kuin henkilökohtainen ja nostalginenkin syy, miksi sitten itsekin sanoin, että voisiko luonnonfilosofia pitää tämmöisen epälokaalisuusteemaillan. Ehkä siitä oli jo aikaisemminkin ollut suunnitteilla, mutta jotain tehdään. Ja tässä kun tuli mainittua, niin tämä aihepiiri sai nyt tämä Nobelin palkinnon viime vuonna, jossa tietysti ehkä nämä tekniset sovellukset oli semmoinen keskeinen peruste, mutta siellä taustalla oli paljon tietenkin tämmöistä aihepiiriä, mitä myös tässä luonnonfilosofian seurassa on käsitelty. Ja tämähän menee tänne 35 oli tämmöinen New York Times noteerasi, en tiedä noteerataanko enää, ehkä nyt välillä nykyäänkin noteerataan, jos tulee jotain fysiikan piirissä järisyttävää, mutta tämmöinen, että Einstein hyökkää niin kuin kvanttiteoriaa vastaan ja todetaan, että kvanttiteoria on täydellinen, vaikka se pitää paikkansa. Not complete, even though correct. Ja tässä on tämä kolmikko, joka sitten julkaisi tämän artikkelin. Ja tässä se vielä näkyy itse artikkeli. Ja siinä on, siis se taustakuvio tulee siihen, että tietenkin luonnonfilosofian seuran jäsenet muistaa toki professori Laurikaisen ja nämä aktiviteetit. Ja mä luulen, että tässä on vuonna 1985 Joensuussa järjestettiin tämmöinen symposio, joka oli, siinä kunnioitettiin sitä, että oli 50 vuotta kulunut tästä Einstein-Podolsky-Rosen-Gedanken eksperimentistä. Ja tämä on, itse mä katsoin, että tästä on tämmöinen Shrek, löytyy internetistä tehnyt konferenssiraportin, ja siitä näkee, että on ollut aivan huikea konferenssi, kun katsoo sitä osallistujalistaa. Muun muassa Rosen oli paikalla, mutta hyvin monet muut. Ja näistä ehkä yksi asia, minkä voi sanoa, että Anton Zeilinger alun perin kietoutui tähän tematiikkaan näiden Suomessa järjestettyjen konferenssien ansiosta. Joko tämä Joensuun konferenssi tai sitten 1987 oli toinen, missä mä itsekin olin paikalla ja tapasin siellä Zeilingerin ja monia muita. Ja siinä se tarina, ja Zeilinger oli siis yksi näistä Nobelin palkinnon saajista, ja se tarina meni sillä tavalla
että Zeilingerin pomo oli tullut kipeäksi, joka oli tulossa tähän konferenssiin, ja sanoi ehkä lyhyellä varoajalla Zeilinger, että mene sinä. Ja Zeilinger sanoi, että hän ei tehnyt mitään tästä, tämä nyt on minun muistikuva, istuttiin muutama vuosi sitten ravintolassa, että en ihan tiedä, onko ihan täysin pitää paikkaansa, mutta muistan, että hän sanoi sillä, että hän ei niin tiennyt tästä asiasta mitään, ja hän siinä sitten yritti kiireesti vähän niin valmistella jotain, ja sitten puhui tästä entanglementista, en tiedä, en löytänyt hänen tästä raportista vielä mulle kirjaa, että mikä hänen roolinsa siellä oli. Mutta sitten hän todella sanoi, että okei, siitä hänen ura sai uutta suuntaa ja nyt tietysti nähdään, johti siitä hyvään lopputulokseen. Ja hän sanoi, että hän on ikään kuin ikuisesti kiitollinen tälle Laurikaiselle ja juuri näille Joensuun ja myös luonnonfilosofian seuralle tästä. Että ehkä siinä mielessä itsekin ajattelin, että tätäkin historiaa voi nostaa esiin ja sitä kautta juuri sitä, että kuinka suomalaisilla tutkijoilla, Laurikaisella, Pekka Lahdella oli suuri rooli ihan kansainvälisesti tässä 80-luvulla. Että mä en tiedä, voi olla, että ihan parhaat konferenssit siihen aikaan järjestettiin täällä Suomessa. Ja sitten tässä on hauska anekdootti vielä toinen. Tässä on tuossa alhaalla, kun lukee, siinä Joensuussa myös mainitaan, että tämä A. Heikkilä, Joensuun kaupunginjohtaja, joka oli sitten ilmeisesti juonessa mukana ja antoi vähän resurssejakin näiden konferenssin järjestämiseen. Ja sitten 2 vuotta myöhemmin, 1987, kun fyysikko David Bohm osallistui myös sitten Joensuun konferenssiin, ja mä olin hänen kanssaan ollut tekemissä aikaisemmin ja istuskelin siellä hänen vieressä sitten, ja sitten Laurikainen siinä konferenssin esipuheessa sanoi, että tämä kaupunginjohtaja Heikkilä, hän itse asiassa ymmärtää näistä fysiikan perusteista enemmän kuin monet fyysikot, johonka Bohm kuivaan tyylinsä kuiskasi minun korveen ja sanoi, että that's not saying much. Että siinä mielessä näitä, mutta tässä on kuitenkin paljon tällaista, ja itse niin ajattelin justiin tätä, että halusin siinä vähän niin kuin myöskin tuoda tämän puolen esiin. Ja tähän tietysti liittyy myös toinen tämmöinen, ehkä tästä konferenssista vielä sen verran, tässä oli toinen paneeli, jossa huomataan, siinä oli muun muassa Rosen oli mukana, tämä oli 85-konferenssissa, ja siinä tarkoitus oli pohtia juuri tämän EPR-argumentin merkitystä luontokäsitykselle ja kvanttimekaniikille, ja siinä tehtiin sellainen johtopäätös, että ottaen huomioon, että eksperimentit pitää paikkansa, silloin oli tehty jo ei pelkästään ajatuskokeita, vaan joitakin ihan eksperimenttejä, niin todetaan, että voidaan preparoida pari hiukkasia sillä tavalla, että ne vuorovaikuttaa aluksi, sitten ne viedään etälleen toisesta niin, että ne eivät enää vuorovaikuta, mutta silti sinne jää sellaisia korrelaatioita niiden välillä, joita voidaan kokeellisesti todentaa. Ja ne ei ole niin kuin samanlaisia klassisia korrelaatioita, että jos mä pistän kolikon keskeltä kahtia ja vien ne erilleen, vaan tässä on erityyppinen korrelaatio. Ehkä vähän samantyyppinen kuin analogia, että mulla on 2 noppaa, jotka on ollut yhdessä, mä vien ne erilleen, mä heitän yhtä noppaa, mä tiedän mitä joku saa, kun se heittää toista noppaa. Tämä on Stig Stenholmin käyttämä pelkkä metafora, mutta se niin kuin ehkä heijastaa sitä, että nämä on outoja korrelaatioita. Ja sen takia toki järjestetään tämmöisiä konferensseja. Tässä ilmeisesti joku oli myöskin Rowley oli maininnut tämmöisestä kuin Bellin puhelimesta, ja sillä viitataan sellaiseen, että voitaisiko tämän niin sanotun näiden korrelaatioiden välillä lähettää signaaleja valoa nopeammin, mikä olisi tietysti huolenaihe ristiriidassa suhteellisuusteorian kanssa. En tiedä, olisiko sitä jo aikaisemmin ollut tämä Bellin puhelimet. Mutta siinä niinku ehkä lisäksi sit voi vielä mainita tästä historiasta, että tästä ei hirveästi, siis tässä niin kuin tuun tänäänkin vähän sanomaan tuosta, että kun tämä 35 julkaistiin, niin silloin samana vuonna Niels Bohr teki tähän vastineen. Tästä ei hirveän paljon ihmiset kirjoittanut. Ehkä yksi virstanpylväs oli, että vuonna 1951 oppikirjassaan Quantum Theory David Bohm teki sitten vähän ikään kuin helpomman version tästä ajatuskokeesta spinin
avulla, tai käyttäen spiniä, kun taas Einstein tai EPR käytti paikkaa ja liikemäärää. Ja sitten myöhemmin 57 Bohm ja Aharonov teki myös vähän niin kuin lisäpohdintaa, mutta se ei ollut mitenkään niin kuin valtavirran pohdiskelua. Ja sitten tämmöinen MIT:ssä oleva historioitsija David Kaiser kirjoitti tämmöisen kirjan kuin How the Hippies Saved Physics, eli kuinka hipit pelastivat fysiikkaan. Ja sen kirjan yksi semmoinen ehkä hiukan poleminenkin ja kärjistetty väite on se, että joskus 60-70-luvulla näitä pohdittiin San Franciscolaisissa hippikahviloissa, että tämmöinen mainstream-fysiikka ei ollut kiinnostunut tästä entanglementista tai ei-lokaalisuudesta. Ja tämä Clauser, joka on yksi Nobelin palkinnon saaja, kuuluu tähän piiriin, joka on sitten hyvinkin... Siinä on tietysti kaikenlaista, mikä kuuluu 60-70-luvulle, rankempaa meininkiä sitten, jos sitä lukee sitä kirjaa. Se on ihan hauskasti kirjoitettu kirja. Tiedän, että sitä on Kumpulassakin jotkut lukeneet ja viihtyneet sen seurassa. Mutta se ehkä toisena tämmöisenä tausta, että tässä on tämmöinen historiallinen tieteen sosiologinen piirre, että missä määrin sitten tämmöinen niin kuin mainstream physics, jota me veronmaksajat kiltisti rahoitetaan ja aina tehdään, niin kuitenkaan niin kuin sit tarttuu sellaisiin tavallaan lupaaviin teemoihin. Mehän aina puhutaan, että pitäisi rahoittaa aina sellaisia rohkeita oivalluksia ja avauksia, mutta tässäkin tapauksessa se näyttää kesti aika kauan ja tietysti siinä mielessä, kun tuli tämä, mitä puhutaan second quantum revolution, eli kaikki tämä informaatioteknologia, jossa on hyödynnetty tätä entanglement-periaatetta. Se ei tarkoita, että on sitä epälokaalisuutta, se on ehkä tämmöinen toinen kysymys, mutta se tietyn tyyppiset niin kuin kvanttiteorian piirteet, joihin tähän kiinnittää huomiota, niin niitä ilmeisesti on sovellettu ja kuullaan sitten seuraavassa esitelmästä ehkä niistä enemmän. Eli tämmöisenä nämä on niin kuin siinä mielessä ihan kiinnostavaa myös ikään kuin tieteen filosofian, tieteen sosiologian, tieteen historian kannalta. Mutta ei siitäkään sen enempää. Mä ajattelin sitten ehkä vähän ihan K.V. Laurikaista, muistelin kanssa tässä näin, ja se mitä osa täällä osallistui näihin Laurikaisen pitämiin sessioihin, se oli jo ennen luonnonfilosofian seuraa, oli tapana aina jokainen torstai-ilta, tavattiin tuolla Siltavuoren penkereellä fysiikan laitoksen kellarissa, isossa luentosalissa, ja sitten meillä oli aika vapaamuotoisia ne sessiot, ja aika usein niin Laurikainen oli suomentanut erilaisia kirjeenvaihtoa, ja oli Heisenberg, Pauli ja kaikkea. Sitten käytiin niitä rauhassa siellä läpi, ja mä itse koen, että mä opin valtavasti siitä juuri niin kuin kvanttimekaniikasta, ei ehkä sillä tasolla, mitä sitten kuolevainen filosofi, joka ei ole matemaatikko, pystyy saamaan siitä irti. Että se oli semmoista arvokasta. Ehkä vähän siinä samassa hengessä niin ajattelin, että katsotaan tätä EPR-paperia, jonka sitten yritin taistella ja lukea sen läpi samalla tavalla kuin myöskin Niels Bohrin vastauksen. Se on tietysti aina vähän haasteellista, jos ei ole niin kuin fyysikko. Mutta toisaalta mielestäni on ihan kiinnostava piirre, että tämäkin artikkeli, joka on valtavan vaikutusvaltainen, niin siinä on hyvin paljon semmoista niin kuin filosofisempaa materiaalia. Katsotaan vähän. Eli tässä on vähän nyt, että ihan kaikkea pitäydyn ajassa, eli en ihan koko artikkelia varmastikaan ehdi käymään läpi, mutta että ehkä idea on ehkä enemmän vaan myöskin vähän välittää sitä tavallaan sitä menetelmää, millä me aikanaan näitä opiskeltiin. Ja vastaavasti sitten voin toki toimittaa näitä kalvoja, missä on vähän enemmän, sit jos jotain vaikka kiinnostaa, niin nimenomaan tämä. Eli tässä ihan tiivistelmässään nämä EPR, Einstein, Podolsky, Rosen toteaa, että jos fysiikan teoria on täydellinen, niin silloin se tarkoittaa, että siinä teoriassa on elementti, joka vastaa jokaista todellisuuden elementtiä. Eli he niin kuin lähtee määrittelemään että mitä tarkoitetaan täydellisellä teorialla. Ja sitten taas
mitä tulee todellisuuteen, että joku fysikaalinen suhde on todellinen tai todellisuudessa jotain, mikä vastaa suhdetta, niin sille on riittävä ehto on se, että meillä on mahdollisuus ennustaa se varmuudella, ilman että me häiritään sitä järjestelmää. Sitten siis kvanttimekaniikassa meillä on taas sellainen tilanne, että kahden tämmöisen ei-kommutoivan operaattorin kuvaaman fysikaalisen suuren tapauksessa tieto yhdestä sulkee pois tiedon toisesta, jolloin joko kvanttimekaniikan aaltofunktion antama todellisuuden kuvaus ei ole täydellinen, tai nämä kaksi suuretta eivät voi olla samanaikaisesti todellisia. Eli tämä on niin kuin tiivistettynä nyt se, mistä niin kuin lähdetään liikkeelle, ja se ehkä tämä nyt aukenee tässä sitten toivon mukaan. Eli tässä oli ne kaksi vaihtoehtoa, eli että se, että kvanttimekaniikan aaltofunktion antama todellisuuden kuvaus ei ole täydellinen, tai että nämä kaksi suuretta eivät voi olla samanaikaisesti todellisia. Ja se, mitä EPR siinä, ehkä vähän hyppään jo siihen johtopäätökseen, niin se, mitä EPR sitten yrittää todistaa, että itse asiassa että heidän näkökulmastaan nämä kaksi suuretta, jotka kvanttimekaniikan mukaan ei voi olla samanaikaisesti todellisia, ovat todellisia. Ja siitä seuraa se epätäydellisyys, koska kvanttimekaniikka ei niitä kuvaa. Ja miten he sitten päätyy tähän? No, he lähtee pohtimaan tilannetta, jossa ennustetaan jonkin systeemin käyttäytymistä sellaisten mittausten perusteella, jotka ovat kohdistuneet sen kanssa aiemmin vuorovaikutuksessa olleeseen systeemiin. Eli se idea on juuri se, mikä tuossa tuli lyhyesti mainittu, että jos meillä on vaikkapa kaksi elektronia, jotka ovat vuorovaikuttaneet, ja ne viedään erilleen, että ne ei vuorovaikuta, niin tekemällä mittausta tähän saadaan kuitenkin tietoa tästä. Pystytään ennustamaan jotain tämän. Ja tässä on alussa heillä on myös tämmöistä, niin kuin voi sanoa ehkä filosofista pohdintaa, eli sitten kun me tarkastellaan tai fysikaalista teoriaa, niin meidän pitää ottaa huomioon ero kahden asian välillä, että meillä on toisaalta objektiivinen todellisuus, joka on teoriasta riippumaton, ja sitten meillä on fysikaaliset käsitteet, joiden avulla tämä teoria operoi. Ja sitten näiden käsitteiden on tarkoitus vastata objektiivista todellisuutta, ja niiden avulla kuvailemme tätä todellisuutta itsellemme. Eli tässä tietenkin voi ajatella, että EPR sitoutuu tämmöiseen tieteelliseen realismiin. Siis realismi filosofiassa määritellään yleensä ajatuksena, että on olemassa ihmismielestä riippumaton todellisuus. Tässä se on ehkä, että on olemassa niin kuin käsitteistä riippumaton todellisuus. Että se on niin kuin realismi, me sanon, niin kuin ontologisena teesinä. Ja sitten taas realismi episteemisenä teesinä, eli tietoteoreettisena teesinä on teesi se, että meillä voi olla tietoa siitä ihmismielestä riippumattomasta todellisuudesta. Niin tässä niin kuin aika selkeästi, vaikka EPR ei nyt sen kummemmin jää tästä asiasta puhumaan, niin on aika selvää, että he kuitenkin ottaa realismin lähtökohdaksi, ja sitä tietenkään ei ehkä niin kuin aina fysiikassa tehdä. Ehkä joku toinen voisi puhua enemmän ilmiöistä ja olla sitten hiljaa siitä ilmiöiden taustalla olevasta todellisuudesta. Mutta EPR on aika selkeästi ottaa realismin tässä. No sitten tietenkin tieteessä pohditaan aina, voi olla monia erilaisia teorioita, mutta sitten kysytään, mitkä on hyviä teorioita, mitkä on menestyksellisiä teorioita, jolloin voidaan sitten kysyä kahta kysymystä tässä arvioinnissa, eli onko teoria paikkaansa pitävä, eli correct. Siinä correct on ehkä hiukan heikompi kuin true, joka olisi tosi. Et sen takia mä valitsin tuon käännöksen paikkaansa pitävä. Voisi olla ehkä oikea tai joku tämmöinen, mutta olkoon noin. Sitten toinen on se, että onko teorian antama kuvaus täydellinen. EPR toteaa, että vain jos molempiin kysymyksiin voidaan antaa myönteinen vastaus, teorian käsitteitä voidaan sanoa tyydyttäviksi. Joku voisi sanoa, että it's a tall order, mutta antaa mennä.
Teorian paikkansa pitävyys arvioidaan sen perusteella, miten hyvin teorian päätelmät vastaavat kokemusta. Kokemus on kuin human experience, se käyttää. Ja sitten se taas idea, että tämä kokemus, joka yksin antaa meidän mahdollisuuden tehdä päätelmiä todellisuudesta, ilmenee fysiikassa kokeiden tekemisenä ja mittaamisena. Ja silloin se, mitä he haluavat tehdä tässä artikkelissa, on tarkastella kysymystä 2 kvanttimekaniikkaan sovellettuna. Ja tässä tulee tällainen sitten tunnettu täydellisyysehto tai condition of completeness. Eli he ei jää kiinni nyt määrittelemään sitä täydellinen termiä tarkasti, ehkä ottaa siitä jonkun tällaisen vähän niin kuin common sense version, mutta ovat kuitenkin sitä mieltä, että tämä seuraava täydelliset teoriallisettu vaatimus näyttää olevan välttämätön. Eli jokaisella fysikaalisen todellisen elementillä on oltava vastine fysikaalisessa teoriassa. Eli tämä on se täydellisyysehto, ja sitten siitä seuraa sitten, että tämä heidän kysymys 2, eli onko teorian antama kuvaus täydellinen, on sitten helppo vastata heti, kun voimme päättää, mitkä ovat fysikaalisen todellisuuden elementit. Ja siinä he toteaa myös, että fysikaalisen todellisuuden elementtejä ei voida määrittää a priori filosofisilla pohdinnoilla, vaan ne on löydettävä vetoamalla kokeiden ja mittausten tuloksiin. Eli tässä sitten tämmöinen empiristinen sitoumus. Sitten todellisuuden kattava määritelmä on kuitenkin tarkoituksemme kannalta, ja he tyytyy seuraavan perusteeseen, jota he pitää kohtuullisena. Eli sitten tulee tämmöinen criterion reality, eli todellisuuskriteeri, ja se menee tällä tavalla, että jos voimme millään tavalla järjestelmää häiritsemättä ennustaa fysikaalisen suuren arvon varmuudella, toisin sanoen todennäköisellä 1, silloin on olemassa fysikaalisen todellisuuden elementti, joka vastaa tätä fysikaalista suuretta. He toteavat, että vaikka tämä kriteeri ei suinkaan tyhjennä kaikkia mahdollisia tapoja tunnistaa fysikaalinen todellisuus, se tarjoaa ainakin yhden sellaisen tavan aina, kun siinä asetetut ehdot täyttyvät. Ja sitten he toteavat myöskin, että tämä ei ole välttämätön kriteeri, vaan riittävä, ja se on sopusoinnussa niin klassisten kuin kvanttimekanistenkin todellisuuskäsitysten kanssa. Eli siinä tietenkin, siinä ehkä taas kerran, on ehkä ajatus tällaisesta, ehkä tässä se niin kuin ennustaminen on sitten se tärkeä, ennustettavuus on tärkeä kriteeri. Ja sitten, nyt sitten päästään vähän tämmöiseen, että vähän mennään kohti nitty-gritty-osastoa, jossa sitten tietysti filosofivoimat ehkä alkaa hiukan jo ehtyä, mutta katsotaan, miten me päästään. Tässä todetaan, että kvanttimekaniikan tavallisessa tulkinnassa ajatus on, että kun hiukkasen liikemäärä tiedetään, sen koordinaatilla tai paikalla ei ole fyysistä todellisuutta. Tämä on nyt tietysti ehkä aika vahvastikin sanottu. Joku Niels Bohr saattaisi sanoa, että ei ole mielekästä puhua. Että silloin kun me tiedetään hiukkasen liikemäärä tai mitataan liikemäärää, niin silloin ei ole mielekästä puhua siitä paikasta. Että siinä on tämmöisiä hienosyisiä eroja, mutta tässä kohtaa niin EPR nyt ei jää siihen kiinni, vaan tässä sanotaan aika vahvasti, että jos me tiedetään hiukkasen liikemäärä, niin sen paikalla ja fyysistä todellisuutta ja päinvastoin. Eli tämä on EPR:n käsitys tämmöisestä kvanttimekaniikan tavanomaisesta tulkinnasta, jota he tässä niin kuin lähtee sitten kritisoimaan. No sitten yleisemmin kvanttimekaniikassa on osoitettu, että jos kahta fyysistä suuretta vastaavat operaattorit, esimerkiksi A ja B, eivät kommutoi, eli jos A kertaa B ei ole yhtä kuin B kertaa A, niin tarkka tieto yhdestä niistä sulkee pois tarkan tiedon toisesta. Ehkä tämmöinen voisi olla esimerkki, jos A ja B olisi paikka ja liikemäärä, niin silloin väliä, missä järjestyksessä me tehtäisiin mittaukset. Eli jos me mitataan ensin paikka ja sitten liikemäärä, kun se on eri tilanne kuin että ensin liikemäärä ja sitten paikka. Fyysikot voivat korjata, mutta ehkä joku tämän tyyppinen esimerkki tuosta voisi olla.
Sitten tässä on ajatus myös siitä, että jokainen yritys määrittää ja jälkeenmäinen kokeellisesti muuttaa systeemin tilaa siten, että se tuhoaa tiedon ensimmäisesti. Eli se, että jos mä olen tilanteessa, jos mä paikkaan, sanotaan vaikka, paikka on hyvin määritetty, jos mä lähden siinä samanaikaisesti mittaamaan liikemäärää, niin silloin ajatus on, että mä tuhoan silloin. Mä en enää tiedä sitä paikkaa. Ja se pystytään aika kauniisti näkemään myös tällaisten Fourier-transformien ja muiden avulla. Mä itsekin katsoin Physics with Elliot, tämmöisiä loistavia videoita, joissa selitetään vähän tätä matemaattista puolta että ne pystytään aika kauniistikin näkemään nämä sitten, miten nämä kvanttimekaniikan aaltofunktiot, jos katsotaan paikalle ja taas liikemäärälle niitä aaltofunktioita, niin niiden avulla pystytään hyvin ymmärtämään, miksi se toimii näin. Mutta taas kerran he toteavat taas tästä näin, että joko tämä aaltofunktio antama todellisen kvanttimekaniikan kuvaus ei ole täydellinen, eli siinä tapauksessa, että sillä vaikkapa hiukkasella on hyvin määrätty paikka ja liikemäärä, ja standardin kvanttimekaniikka ei voi niitä kuvata, niin silloinhan se ei ole täydellinen. Tai sitten, kun kahta fyysistä suuretta vastaavat operaattorit eivät kommutoi, nämä kaksi suuretta eivät voi olla samanaikaisesti todellisia. Eli he niin kuin pistää nämä kaksi tässä niin kuin vastakkain, että jos kvanttimekaniikka on täydellinen, niin silloin nämä kaksi suuretta eivät voi olla samanaikaisesti todellisia. Eli esimerkiksi, jos kvanttimekaniikka on täydellinen, niin paikka ja hiukkasella ei ole samanaikaisesti paikka ja liikemäärä. Se on jompikumpi hyvin määriteltynä. Okei. Okay. Ja alright, ehkä tuohon ei sisään. Sitten siinä on myös tällainen, että tässä kvanttimekaniikassa oletaan yleensä, että aaltofunktio sisältää täydellisen kuvauksen systeemin fysikaalisesta todellisuudesta siinä tilassa, jota se vastaa. Ensinnäkemältä tämä oletus on täysin perusteltu, sillä aaltofunktiosta saatava informaatio näyttää vastaavan täsmälleen sitä, mitä voidaan mitata muuttamatta systeemin tilaa. Osoitamme kuitenkin, että tämä oletus yhdessä edellisen todellisuuskriteerin kanssa johtaa ristiriitaan. Eli siinä sitä tässä jahdataan. Ja sitten he lähtee tähän, että nyt tulee nämä kaksi systeemiä. 1 ja 2, joiden sallitaan olevan vuorovaikutuksessa hetkestä t, hetkeen t on 0, hetkeen t on iso t, jonka jälkeen oletetaan, että näiden kahden systeemin välillä ei ole enää vuorovaikutusta. Sitten oleta myös, että kahden systeemin tilat ennen hetkeä t on 0 olivat tiedossa. Ja sitten voimme laskea Schrödingerin yhteyden avulla yhdistön järjestelmän 1+2 tilan milloin tahansa myöhemmällä hetkellä, erityisesti mille tahansa t on suurempi kuin iso t. Sitten kuvataan vastaava aaltofunktiolla symbolilla psi. No nyt tilanne on kuitenkin se, että me ei kuitenkaan sit voida laskea sitä tilaa, johon jompikumpi järjestelmästä jää vuorovaikutuksen jälkeen. Tämä voidaan kvanttimekaniikan mukaan tehdä vain lisämittausten avulla prosessissa, joka tunnetaan nimellä aaltopaketin reduktio, reduction of the wave packet. Tässä sitten voidaan kuvata tätä tilannetta vastaavaa aaltofunktiota symbolilla psi. Tässä taas täytyy sanoa, että filosofilta kuului hyvin kauan aikaa väsätä PowerPointilla toi yhtälö. Eli tämmöisten sinänsä simpeleiden käännöstenkin valmistelu on pulmallista, mutta mä nyt laitoin ne siihen ehkä ihan sen, että sen osittain ihan historiallisesta syystä, että nähdään vähän minkä tyyppistä, millä tasolla tavallaan se matematiikka tässä on, ja mun käsittääkseni on aika simppeli kuitenkin vielä. Tässä sitten niin siinä siis tämä x1 viittaa siihen hiukkaseen 1, tai ne puhuu systeemistä, he ei vielä tässä puhu hiukkasista, mutta ehkä me voidaan ajatella, että ne voisi olla vaikka hiukkasia ne systeemit. X1 on
se systeemi 1 ja x2 systeemi 2. Ja siinä kohdassa sitten ihan yleisellä tasolla, jos me mitataan jokin fysikaalinen suhde A, joka liittyy systeemiin 1, ja oletaan, että sitten me saadaan tulokseksi AQ, eli se K merkitsee nyt sitä tiettyä arvoa. Ja silloin sitten voidaan päätellä, että sen mittauksen jälkeen tämä ensimmäinen systeemi aaltofunktion tähän UK sulus x1 kuvaan tilaan ja toinen systeemi aaltofunktion psi k ja sitten x2 kuvaamaan tilaan. Ja on tapahtunut aaltofunktion reduktio, eli tämä äärettömän sarjan kuvaama aaltopaketti on redusoitunut yhdeksi termiksi, eli kun siellä on tämä sigma, niin siinä on ikään kuin siinä on tämmöinen sarja, ilmeisesti niiden mahdollisuuksien superpositio, mutta sitten kun tehdään se mittaus, niin saadaan nämä tietyt arvot, joka sitten tuossa alimmalla juuri tämä psi k ja sitten taas tämä onko tämä nyt sitten myy k, niin viittaa sitä tiettyä arvoa. Ja siinä idea tässä on se, että me ei pelkästään saa sille ensimmäiselle hiukkaselle sitä ominaisarvoa, vaan mä saan myöskin sille hiukkaselle 2 sen. Sitten todetaan, että tässä voisi myöskin, että se millaisia nämä funktiot on tässä summassa, niin sen määrää sen fysikaalisen suuren A-valinta. Eli jos A:n sijaan olisi valinnut toisen suuren B, jolla on taas ominaisarvot B1, B2, B3 ja niin edelleen, ja sitten taas nämä tällaiset ominaisfunktiot, niin me oltaisikin saatu toinen tällainen ekspansio, jossa sitten meille tulee niinku uusia kertoimia. Ja nyt, jos me nyt sitten mitataan tämä suure B, saadaankin tämmöinen BR siksi arvoksi, niin silloin ensimmäinen systeemi on jäänyt tilaa, jota kuvataan tällä BR:lle, ja sitten tämä toinen on phi R. Onko toi nyt sitten taas myy? Mutta tämä olkoon nyt vaan tällaisena pienenä osoituksena siitä, että filosofi yritti hiukan kiduttaa itsensä näillä. Sinänsä kuin ei ihan mennään takaisin tähän yleisempään, eli me nähdään, että ensimmäiselle systeemille suoritetun 2 erilaisen mittauksen seurauksena toinen systeemi voi jäädä tiloihin, joita kuvaa 2 erilaista aaltofunktiota. Eli nyt se on se idea siis siinä, että me voidaan vähän niin kuin valita, että mitä me tehdään sille ykkössysteemille, ja sen mukaan saadaan tietoa myöskin siitä toisesta. Sitten, koska mittaushetkellä nämä 2 systeemiä eivät ole enää vuorovaikutuksessa, toisessa systeemissä ei voi tapahtua mitään todellista muutosta sen seurauksena, mitä ensimmäiselle systeemille voidaan tehdä. Eli nyt se idea on siinä, että se, mitä mä valitsen mitata tätä, ei voi vaikuttaa enää tähän niin kuin EPR:n mielestä. Joo, mulla on tuossa mulla on 30, mä pistin tuosta tuon kellon käyntiin. Sitten, eli tämä on tietysti vain toteamus siitä, mitä tarkoitetaan 2 järjestelmän välisen vuorovaikutuksen puuttumisella, ja näin ollen on mahdollista liittää 2 erilaista aaltofunktiota samalle todellisuudelle, eli toiselle systeemille sen jälkeen, kun on vuorovaikutettu ensimmäisen kanssa. Tässä tietysti voi jo ennakoida, että EPR on vahvasti sitä mieltä, että täytyyhän sillä Herran tähden sit olla ne, jos mä voin täällä mitata, mitä mua niin kuin huvittaa, ja sitten mä saan tänne aina niitä arvoja, vuorovaikutusta ei ole, täytyyhän ne olla täällä ne odottamassa, että niitä sieltä paljastetaan samanaikaisesti. Tai ei niitä voida samaan aikaan paljastaa, mutta kuitenkin peräkkäin. Tai voidaan, joo. No sitten he menee niin kuin tästä
Tämä, mitä me nyt tässä mitä he esitteli ensin, oli tämä yleinen, mutta sitten he menee vähän spesifimpään, että sitten toteaa, että okei, on mahdollista nämä kaksi altafunktioita, on ominaisfunktioita kahdelle ei-kommutoiville operaattorille, jotka vastaavat joitain fyysisiä suureita P ja Q, jossa voidaan odottaa, että P on liikemäärä ja Q on paikka. Ja sitten he ottaa esimerkin ja olettaa, että kaksi systeemiä on kaksi hiukkasta, 1 ja 2, jolloin tämä suure A on ensimmäisen hiukkasen liikemäärä ja suure B ensimmäisen hiukkasen paikkakoordinaatti. Ja siinä he käy läpi, siltä minä säästän teidät ja itseni, he käy läpi siinä sitten lyhyesti, että osoittaa, että tälle suurelle A, eli ensimmäisen hiukkasen liikemäärälle voidaan määrittää ominaisarvo P, jolloin tämän toisen hiukkasen liikemäärälle voidaan määrittää ominaisarvo miinus P. Ja vastaavasti osoittaa, että suurelle B, joka on ensimmäisen hiukkasen paikkakoordinaatti, voidaan määrittää ominaisarvo X, jolloin toisen hiukkasen paikkakoordinaatilla voidaan määrittää ominaisarvo X plus X0, jos osasin sieltä oikein katsoa. Ja siinä kohdassa he toteaa osoittaneen se, että on yleensä mahdollista, että nämä psi K ja phi R on kahden ei-kommutoivan operaattorin ominaisfunktioita, jotka vastaavat fysikaalisia suureita. Ja sitten jos mennään taas siihen yleiseen tapaukseen niin siinä taas oletetaan, että nämä psi K ja phi R on joidenkin ei-kommutoituvien operaatioiden P ja Q ominaisfunktioita, jotka vastaa ominaisarvoja PK ja QR. Näin ollen mittaamalla joko A tai B pystymme ennustamaan varmuudella ja toista systeemiä millään tavalla häiritsemättä joko suureen P-arvon, joka on PK, tai suuren Q-arvon, joka on QR. Todellisuuskriteerimme mukaisesti meidän on ensimmäisessä tapauksessa pidettävä suuretta P todellisuuden elementtinä, kun taas toisessa tapauksessa suure Q on todellisuuden elementti. Mutta kuten olemme nähneet, molemmat altafunktiot kuuluvat samaan todellisuuteen. Eli siinä mielessä he päätyy sitten tähän loppupäätelmään, että altafunktioiden antama kvanttimekaaninen kuvaus fyysisestä todellisuudesta ei ole täydellinen. Se on ehkä tässä vähän, sitten vielä muista, ehkä vähän hankalastikin ne sanoo sen tässä lopussa, mutta kuitenkin niin. Ja sitten he toteaa sen, että joku voisi yrittää pullikoida tässä kohtaa vastaan sanomalla siinä, että se todellisuus edellyttää, se, että elementti on todellinen, edellyttää se, että ne voidaan samanaikaisesti mitata tai ennustaa. Eli tästä näkökulmasta, koska joko yksi tai toinen, mutta ei molempia samanaikaisesti suureista P ja Q voida ennustaa, ne eivät ole samanaikaisesti todellisia, jolloin sitten niiden todellisuus olisi riippuvainen ensimmäisessä järjestelmässä suoritusta mittausprosessista, mikä ei häiritse toista järjestelmää millään tavalla, johon he toteavat, että minkään järkevän todellisuuden määritelmä ei voida odottaa mahdollistavan tätä. Eli vielä niin kuin he katsoivat, että he on osoittautunut, että kerrataan vielä lopuksi tämä, että standardi kvanttimekaniikka sanoo, että objektilla ei ole samanaikaisesti hyvin määriteltyä paikkaa ja liikemäärää. Eli niin kuin silloin esimerkiksi tässä EPR-tilanteessa minulla on kaksi hiukkasta, niin EPR kuitenkin osoittaa, että he tälle hiukkaselle voi valita, mitä he mittaa. Jos he mittaa paikkaa, he saa tämän paikan selville. Jos he mittaa liikemäärää, he saa liikemäärän täältä selville. Sitten he niin ajattelevat, että täytyyhän täällä Herran tähden olla ne molemmat. Jos minä voin täältä saada tietoa niistä, ja minä en vuorovaikuta tämän kanssa. Eli he olettaa, että täältä ei välity mitään häiriötä sinne. Ja siinä kohdassa sitten se katsovat osoittaneensa, että altafunktio ei tarjoa täydellistä kuvausta fyysisestä todellisuudesta. Jätämme avoimeksi kysymyksen siitä, onko tällaista kuvausta olemassa vai ei. Uskomme kuitenkin, että tällainen teoria on mahdollinen. Ja tässä tietenkin mä en nyt ehkä tässä kohtaa sitä Bohrin vastausta. Ihan tiivistettynä Bohrin vastaus on sen tyyppinen, että
että kvanttimekaniikassa on se, että me lähdetään mittaamaan vaikkapa liikemäärä jossain tilanteessa, se on niin perustavanlaatuinen vaikutus siihen kokonaisuuteen, että se ei, että silloin on niin kuin, ei ole ikään kuin sallittua enää sit kuvitella sitä, jos me liikemäärä mittaan, että sillä toisella hiukkasella olisi paikka tai mielekästä puhua siitä. Bohr ei puhu ei-lokaalisuudesta, mutta hän puhuu siitä, että me tehdään, aina vaikutetaan, päätämällä mitä me mitataan, me tehdään aina vaikutetaan siihen koko kontekstiin sillä tavalla, niihin conditions, jotka niin kuin tekee mahdolliseksi ne, että mitä siellä ylipäätään voi olla olemassa. Sitten taas tässä, että uskomme kuitenkin, että tällainen teoria on mahdollinen, niin tässä kohtaa niin yksi, joka esitti tämmöisen teorian, oli sitten tämä David Bohm, joka kirjoitti oppikirjan tästä kvanttimekaniikasta, ja sitten sen jälkeen kävi keskustelua Einsteinin kanssa, ja Einstein vähän niin kuin yllytti Bohmia, joka 52 julkaisi tällaisen teorian. Mutta sitten tämä Bohmin teoria oli taas häpeämättömän epälokaalinen, ja se ei taas kelvannut Einsteinille. Et Bohm oli siitä vähän ehkä katkera, että Einstein yllytti häntä tekemään realistisen teorian, ja sitten hän sen keksi. Samantyyppisen teoria oli de Broglien Madelung, kun se oli jo 20-luvulla pyörinyt näitä. Mutta Bohm teki sen ensimmäistä kertaa johdonmukaisesti, koska hän teki myöskin mittausteorian siitä, mitä muut ei ollut tehnyt aikaisemmin. Niin, anteeksi, se 5 minuuttia taisi livaa. Joo. Eli siitä kohdasta sitten niin kuin voi todeta, että se niin kuin Einsteininkin kohdalla ehkä Einstein ei nähnyt sit sellaista teoriaa, joka olisi hänelle kelvannut. Mutta ehkä toi Clausen teoria sitten on semmoinen. Ei kelpaa sekä Einstein. Mutta tässä tuli ihan riittävästi varmaan tähän kohtaan, niin ehkä aika kiittää ja toivoa, että saitte tästä jotain irti kuitenkin. Kiitos. Niin, annetaanpa pikku aplodi. Joo, kiitos Paavo tästä erinomaisesta esityksestä, jossa tämä historiallinen tausta niin kiteytyi, niin siitä on helppo sitten jatkaa eteenpäin. Elsi-Mari Borelli pitää esityksen kvanttikietoutuminen luonnossa ja teknologiassa. Kyllä. No niin, Elsi, ole hyvä. Kiitos. Niin kun Paavo pyysi minua tänne puhumaan, niin mä aloin vähän miettimään, että mikäköhän olisi semmoinen hyvä aihe. Että hän sanoi, että on ei-lokaalisuudesta, että hän puhuu vähän näistä eri tulkinnoista. Ja mä aloin miettiä vähän silleen henkilökohtaisen historian kautta, että mikä olisi semmoinen sopiva aihe, mitä mä voisin tänne tänään tuoda. Ja sen takia mä päätin tämän aiheen puhua kvanttikietoutumisesta nimenomaan luonnossa ja teknologiassa. Ja ensimmäisenä mulle tuli mieleen tämmöinen lausahdus, minkä mä olin lukenut niin tämmöisestä kirjasta kuin The Emperor of All Maladies, A Biography of Cancer, joka oli vähän yleisemmin tutkimuksesta ja teknologiasta. Tämmöinen lainaus tuli mulle ensimmäisenä mieleen, joka menee näin, että Science embodies the human desire to understand nature. Technology couples that desire with the ambition to control nature. These are related impulses. One might seek to understand nature in order to control it, but the drive to intervene is unique to technology. Ja sitten mulle tuli tämä niin ehkä nimenomaan mieleen kontekstissa kvanttikietoutuminen ja ehkä semmoisena omanakin historiani siitä, että sen yrityksestä ymmärtää kvanttikietoutumista ja sitten sen soveltamista teknologiassa. Mulle tuli tässä semmoinen niin kuin henkilökohtainen viittaus myös mun niin kuin omaan matkaani tieteestä teknologiaan tässä niin kuin vuodesta 2011, tässä on, kun mä oon ollut vielä Turun yliopistossa tekemässä väitöskirjaa teoreettisesta kvanttifysiikassa, ja sitten sieltä tein semmoisen hyppäyksen teknologian maailmaan pois kvanttifysiikasta firmaan nimeltä ABB, jonne vaikka mä kuinka yritin kvanttifysiikkaa paeta, se seurasi mua sinne ja päädyin sielläkin loppujen lopuksi sitten kvanttiteknologioita enemmänkin niiden sovellusten kautta kyllä, ja sieltä sitten nyt firmaan Algorithmic, jossa mä nyt olen töissä, ja sitten sovellan oikeasti sitä kvanttiteoriaa seuraaviin sovelluksiin teknologiassa, eli kvanttitietokoneessa.
Tai 2 kertaa tehdään, niin sitten se menee. Hyvä. Aloitetaan nyt tässä ensin tästä kvanttikietoutumisessa luonnossa. Ja mitä se tarkoittaa. Ja mä tässä halusin tehdä semmoisen myöskin pienen historiallisen katsauksen, joka on kylläkin aika vajaa. Mutta vähän siitä, että miten kvanttifysiikka teoriana syntyi ja millaisia luonnon ilmiöitä siellä oli taustalla silloin, kun sitä lähdettiin muotoilemaan teoreettisesti, että millainen kvanttifysiikka teorian voisi olla. Ja se lähti oikeastaan, no siellä oli useitakin ilmiöitä, joita ei pystytty klassisella fysiikalla selittämään, ja yksi näistä oli vedyn spektriviivat, joita havaittiin auringosta ja pystyttiin mittaamaan jo 1800-luvun puolessa välissä suurin piirtein. Ja samaan aikaan sitten myös oli tehty muita mittauksia. Planck oli tehnyt mittauksia, joissa hän oli todennut, että tämmöinen energian kvanteissa esiintyminen on välttämätön kuvaamaan hänen tekemiä kokeitaan. Ja Niels Bohr sitten 1900-luvun alussa yhdisti tämän niin kuin, tavallaan atomien kuvaamisen sitten tämän kvanttiteorian kanssa ja kehitti ensimmäisen sitten tämmöisen stabiilin teorian atomeista, joka oli kvantittunut. Ja tämän sitten Schrödinger formuloi sitten näiden aaltofunktioiden avulla loppujen lopuksi 20-luvulla sitten, joka oli ehkä tyydyttävämpi kuvaus sitten ja yleisempi, joka pystyi sitten pitämään sisällään useampiakin asioita ja auttoi sitten esimerkiksi laajentamaan Bohrin teoriaa myös molekyyliin ja niin poispäin. Ja mä nyt laitoin tähän tämmöisen kvanttikietoutuminen kaikessa yksinkertaisuudessaan slaidin, joka yrittää nyt tässä tarkoituksena olisi selittää kvanttikietoutuminen mahdollisimman yksinkertaisesti. Ei oikeastaan selittää sitä, mutta ehkä niin kuin, kirjoittaa ylös se, että miten fyysikot tätä yleensä kuvaa. Ja tämä nyt lähtee liikkeelle siis, tässä jo Paavo puhui tällaisesta nopista, jota voidaan heittää esimerkiksi. Ja voidaan niin kuin, luoda tämmöinen metafora silloin kvanttifysiikalle. Mutta toinen tapa luoda tämmöinen metafora on kolikon avulla, joka on siis tämmöinen metafora, jota voidaan käyttää sit esimerkiksi spinille ominaisuutena. Eli siis jos meillä on joku kvanttisysteemi, joka voi olla 2 eri tilassa, jota sanotaan sitten kruuna tai klaava tai 0 tai 1, niin tällaisen systeemin kvanttitilaa kuvataan sitten tämmöisen vektorin avulla, joka tässä on kirjoitettu, jolla on tämmöiset kompleksinumerot C0 ja C1, jotka kuvaa sitten yksikäsitteisesti tämän systeemin tilaa. Sitten jos me tehdään mittauksia tälle systeemeille monta kertaa ja ne tehdään useaan otteeseen ja katsotaan, että kuinka usein me nyt saadaan sitten tulokseksi 0 tai 1 mittauksessa, että missä tilassa tämä on, niin sitten näiden C0 ja C1 avulla voidaan nämä todennäköisyydet ilmaista. Ja kietoutuminen tulee sitten vastaan siinä vaiheessa, kun tätä samaista periaatetta sovelletaan sitten, kun meillä on 2 tällaista kolikkoa, niin kuin Paavo jo tuossa mainitsi. Ja siinä vaiheessa tämä vektori kasvaa suuremmaksi ja nähdään, että me tarvitaan 4 tällaista erilaista kompleksinumeroa kuvaamaan tämän systeemin tilaa, jossa ne voi olla tilassa 0, 0, 0, 1, 1, 0 tai 1, 1. Ne on ne kaikki mahdolliset vaihtoehdot, mitä nyt yleensä ottaen voidaan kuvitella tämmöiselle 2 kolikon systeemille. Ja tämä sitten jatkuu näin eteenpäin, ja me voidaan ottaa esimerkiksi, jos meillä on nyt sitten n tällaista kolikkoa, niin kuinka monta erilaista kombinaatiota näistä voidaan saada, niin se on sitten 2 potenssiin n, ja se ilmaistaan tämmöisenä superpositiotilana, niin kuin sanotaan. Ja tässä nyt on semmoinen tila, joka oli nimenomaan tuossa EPR-paradoksista, josta Paavo jo puhui, niin se on nimenomaan tämän tyyppinen tila, jota myös sitten kaikissa näissä Bellin epäyhtälöissä ja niin poispäin on usein käytetty. Ja mä nyt vaan tässä halusin sen verran mainita, että niin kauan kun
meillä on nämä kaksi kolikkoa, jotka on esimerkiksi vuorovaikutuksessa keskenään, niin sinänsä tässä kietoutumisessa ei ole mitään kovin vielä filosofisesti kyseenalaista, vaan ne kysymykset tulee relevantiksi vasta siinä vaiheessa, kun nämä kaksi kolikkoa viedään kauas toisistaan. Sille, että ne ei enää vuorovaikuta keskenään, mutta ne joka tapauksessa olisi tämmöisessä kvanttitilassa. Siitä riippumatta, että ne ei enää vuorovaikuta keskenään. Ja silloin nämä erilaiset kysymykset alkaa tulee vastaan siitä, että mitä tämä aaltofunktio edustaa. Edustaako se nyt todellisuutta vai pelkästään sen havaitsijan tietoa todellisuudesta? Ja kysymyksiä siitä, että onko kvanttimekaniikka ei-lokaali teoriana. Ja nämä niin kuin tulee relevantiksi oikeastaan vasta siinä vaiheessa, kun nämä kysymykset, kun nämä kaksi kolikkoa tai mitkä tahansa kvanttisysteemejä ne onkaan, niin viedään tarpeeksi kauas toisistaan. Tässä sitten, kun puhutaan nyt kvanttimekaniikasta ja kvanttifysiikasta ja kvanttikietoutumisessa luonnossa, niin kyse tulee siitä, että me voidaan nyt teoriassa puhua, mutta millä tasolla luonnossa oikeasti kvanttimekaniikka jotenkin ilmenee. Ja tämä oli semmoinen aihe, mä voisin sanoa niin kuin näin, että silloinkaan fysiikka ei tapahtunut niin kuin tyhjiössä, vaan oli aika paljon muutakin tiedettä, joka kehittyi samaan aikaan tuossa 1900-luvun alussa. Ja esimerkiksi evoluutioteoria ja kehittyi aika paljon ja alettiin ymmärtää esimerkiksi mutaatioiden, geenimutaatioiden vaikutusta evoluution. Ja silloin myös fyysikoiden kiinnostus laajeni aika paljon siihen kysymykseen, että mikä rooli näillä kvanttiilmiöillä, mitä nyt oli löydetty, niin on myös biologian kannalta ja kokonaisuudessaan esimerkiksi evoluution kannalta tai biologian kannalta. Ja esimerkiksi Schrödinger, joka oli alun perin muotoillut tämän kvanttiteorian aaltofunktioiden avulla, niin julkaisi tämmöisen kirjan nimeltä What is Life? The Physical Aspect of the Living Cell, jossa hän spekuloi nimenomaan tätä kysymystä, että mikä rooli kvanttifysiikalla voisi olla biologiassa. Ja hän muotoili sen kysymyksen näin, että how can the events in space and time which take place within the spatial boundary of a living organism be accounted for by physics and chemistry? Miten se voidaan niin kuin tavallaan redusoida loppujen lopuksi monet biologiset mekanismit sinne fysiikkaan ja kemiaan ja nämä sieltä syntyy. Biologiset ilmiöt. Eli siis kokonaisuudessaan kyse oli, onko kvanttiilmiöillä joku rooli biologisissa toiminnoissa oikeasti. Mun mielestä tähän tilaisuuteen oli jotenkin sopiva, kun täällä on tästä aiheesta puhumassa filosofeja ja fyysikoita, ja täällä on varmaan munkin alan edustajia tälleen poikkitieteellisesti, niin oli kiinnostavaa tuoda tämä alkusanat tästä Schrödingerin kirjasta. Nämä oli semmoinen, mikä mullekin, siis sen takia ehkä, että millainen matka on ollut niin kuin tieteessäkin eri alojen kautta ja tutkien eri aloja, niin oli semmoinen, joka silleen resonoi aika voimakkaasti. Tämä oli enemmänkin niin kuin tämmöinen anteeksipyyntö esisanoina, jonka Schrödinger tähän laittoi. Mutta näin niin kuin lyhyesti sanottuna, niin mikä Schrödingerin pointti tässä oli se, että hän viittaa tähän sanaan, mistä yliopisto, university, on saanut alkunsa niin kuin latinasta ja alun perin niin kuin viitannut tämmöiseen universaaliin tai universumiin, joka olisi niin kuin tietoa kaikesta. Ja siitä tendenssissä, mikä jo näinä päivinä, silloin kun Schrödinger on tiedettä tehnyt, oli siihen, että enemmän fokusoidaan yhteen alaan, ja koska tietoa alkaa olla niin paljon ja tutkimusalat on niin laajoja, niin kellään yksilöllä ei ole enää mahdollisuutta olla semmoinen kaikki tietävä, joka pystyisi yhdistämään näitä aloja yhteen, vaan niin kuin, että täytyy fokusoida nimenomaan yhteen alaan kerrallaan.
Ja mun mielestä tämä loppu oli vaan kiva, että I can see no other escape from this dilemma than that someone of us should venture to embark on synthesis of facts and theories, albeit with second-hand and incomplete knowledge of some of them, and at the risk of making fools of ourselves. Joka oli mun mielestä vaan kauhean kivasti sanottu, että meidän pitäisi niin kuin tieteilijöinä rohkeasti myös tutustua uusiin aloihin ja yrittää löytää näitä yhteyksiä, vaikka me ehkä teemme itsestämme vähän hölmöjä näin tehdessä. Tämä ehkä nyt ennen kuin mä alan puhumaan sitten biologiasta ja kemiasta. Mutta niin, tämän jälkeen sanotaan nyt, että tämä kiinnostus jo tähän niin kuin kvanttifysiikan rooliin biologiassa heräsi jo silloin niin kuin oikeastaan samaan aikaan, kun koko kvanttiteoria syntyi. Ja sen jälkeen tietysti tämä kysymys on ollut ilmassa aika monta vuotta ja tähän on tullut erilaisia vastauksia. Ja nykyään tänä päivänä tiedetään, että esimerkiksi biomolekyylien elektroninen rakenne ja niiden toiminta ja erilaiset prosessit ihmiskehossa niin kuin katalyysin kautta niin vaativat esimerkiksi kvanttimekaanisen kuvauksen, jotta niitä pystytään mallintamaan. Ja esimerkiksi kemialliset reaktiot ja niiden ennustaminen, niin niissäkin on ilmiöitä, jotka vaatii kvanttimekaanisen kuvauksen. Tämän lisäksi on ollut tämmöinen ala kuin kvanttibiologia, jossa on sitten taas tutkittu oikeasti tämmöisiä mekanismeja kuin esimerkiksi ihmisen hajuaisti tai fotosynteesi joissain tietyissä levissä tai bakteereissa, lintujen suunnistustaitoja ja myös niin kuin ihmisen tietoisuuden syntyä ja niitä biologisia mekanismeja. Ja sitä kautta, että josko kvanttimekaniikalla olisi oikeasti tärkeä rooli myös siinä, että miten esimerkiksi tehokkaasti nämä erilaiset prosessit syntyy. Mutta mä sanoisin, että nämä on edelleenkin semmoisia tämän päivän tutkimuksen kohteita ja niihin ei vielä mitään vastauksia ole olemassa ja niitä yhä edelleen etsitään. Sitten mä siirryn tähän toiseen teemaan, joka on kvanttikietoutuminen sitten teknologiassa. Ja tässäkin ehkä aloitan semmoisella pienellä historiallisella katsauksella. Tämäkin oikeastaan sitten, tämä ihmisen halu sitten alkaa kontrolloida sitä, mikä me ehkä osataan jo jollain tavalla mallintaa, niin alkoi samaan aikaan jo, kun kvanttiteoria syntyi. Ja oikeastaan käsi kädessä alkoi syntymään erilaisia teknologioita, jotka hyödynsi kvanttifysiikkaa, tai jotenkin sen kuvaamiseen tarvittiin kvanttifysiikkaa jo 30-luvulta alkaen. Ja jos tässä katsoo, mitä näitä kaikkia niin kuin, eri teknologioita tässä aikajanalla on ja katsoo tässä ympärille, niin voi sanoa, että me eletään jo oikeastaan maailmassa, jossa kvanttiteknologioita hyödynnetään joka päivä, että varmaan suurin osa näistä teknologioista hyödyntää ainakin jotain näistä osista. Sitten taas niin kuin oikeastaan 90-luvun taitteessa, kun alettiin kontrolloimaan kvanttisysteemejä siellä niin kuin yksittäisten hiukkasten tasolla, niin tuli tämmöinen uusi paradigma kvanttiteknologioista. Ja ehkä ensimmäisiä näistä sovelluskohteista, joita tänä päivänä myydään, on niin kuin tämmöisten satunnaislukujen muodostaminen, jota käytetään kryptografiassa kvanttisysteemien avulla. Ja näitä nyt on ollut ensimmäiset kokeet tehtiin 1994 ja nykyään niitä myydään ihan kaupallisesti ja niitä on mun käsittääkseni jossain älypuhelimissakin jo integroitu, että voidaan tehdä niin kuin turvallisempaa datansiirtoa. Ja tänä päivänä on paljon puhetta sit kvanttilaskennasta ja muistakin sovellusaloista kvanttifysiikalle, jossa vaaditaan, että näitä kvanttihiukkasia pystytään ihan yksittäisellä tasolla kontrolloimaan. Ja mikä tässä nyt katsoo näiden ero näiden niin kuin tavallaan ensimmäisen aallon kvanttiteknologioiden ja nyt tämän niin kuin toisen aallon kvanttiteknologioiden välillä on, niin että näissä ensimmäisen aallon teknologioissa ei vaadittu tämmöistä niin kuin yksittäisten kvanttisysteemien kontrollia, vaan tavallaan oli niin kuin kvanttiilmiöitä suuremmalla tasolla, joita pystyttiin hyödyntämään, mutta ei niin kuin vaatinut tällaista kontrollia, mitä nämä teknologiat, joista tänä päivänä puhutaan. Ja niin kuin tässä tavallaan se kannatteleva ajatus täällä on, että onko se mahdollista kontrolloida luontoa
tällä ihan kvanttitasolla? Onko se yleensä ottaen mahdollista ja sitten luoda uutta teknologiaa? Ja tämä on niin kuin ollut kysymys, joka on ollut ihan niin kuin tieteessäkin, ei oikeastaan pelkästään, että se on jossain mielessä tieteellinenkin kysymys, että onko se edes mahdollista kontrolloida luontoa tällä tasolla. Mä otan tässä nyt silleen, mä keskityn tuohon kvanttilaskentaan näiden kvanttiteknologioiden osalta ja esitän tässä semmoisen ihan lyhyen historian, että mikä tässä ajatuksena on ja miten se on kehittynyt tähän päivään asti. Tässä nyt mä tuon tämän kietoutuneen tilan, minkä mä siellä kvanttikietoutumisen yhteydessä esitin. Ja tästä niin kuin toi yksi numero tuolla, että se on toi 2 potenssiin n, toi noitten kertointen lukumäärä tuossa edessä, niin on oikeastaan se, mistä koko kvanttilaskennan ajatus on alkanut. Ja jos me nyt katsotaan, että tämä näiden kompleksilukujen määrä tämmöisen kvanttitilan kuvaamisessa kasvaa niin kuin 2 potenssiin se niiden hiukkasten lukumäärä, niin me voidaan sanoa, että jos tämä n nyt on vaikka 500 ja meillä on 500 erilaista kvanttihiukkasta, joiden tilaa meidän pitäisi kuvata, niin tämä kertoimien lukumäärä on jo suurempi kuin atomien määrä koko universumissa. Joka siis tarkoittaa sitä, että tällaisen kvanttitilan kuvaamista ei ole mitenkään mahdollista tehdä klassisella tietokoneella. Eli jos meillä on klassinen tietokone, niin me ei voida mitenkään saada sinne muistiin tällaista kvanttitilaa. Ja tämä oli se asia, jonka Richard Feynman vuonna 1982 toi esiin, kun hän sanoi, että luonto ei ole klassinen. Luonto noudattaa kvanttimekaniikan lakeja, ja jos me halutaan mitenkään simuloida tietokoneella luontoa ja luonnon ilmiöitä, niin sen simulaation täytyisi olla kvanttimekaaninen. Ja hän vaan totesi, että onpas tämä nyt sitten aika mielekäs ongelma, koska se ei näytä kovin helpolta. Jolla hän viittasi nimenomaan siihen, että tässä on nämä kertoimien lukumäärä kasvaa eksponentiaalisesti silloin, kun näiden hiukkasten lukumäärä kasvaa, jonka takia se olisi täysin mahdotonta tehdä klassisella tietokoneella. Ja hänen johtopäätöksensä oli, että me emme voi yksinkertaisesti ymmärtää luontoa loppujen lopuksi ilman, että me tehdään täysin kvanttimekaaninen simulaatio. Ja tämä oli se ajatus siitä, että okei, jotta me voidaan kuvata luontoa, joka on kvanttimekaaninen, niin me tarvitaan silloin kvanttimekaaninen simulaatio siitä luonnosta. Ja tämä oli ensimmäinen tavallaan kerta, kun ajatus kvanttilaskennasta tuli. Ja David Deutsch 80-luvulla veitään vähän askeleen pidemmälle, ja hän osoitti artikkelissaan, että jos meillä nyt voitaisiin rakentaa tämmöinen jonkunnäköinen prosessori, joka koostuisikin kvanttihiukkasista, niin me ei voitaisiin sillä simuloida pelkästään kaikkia kvanttifyysisiä ilmiöitä, vaan mitä tahansa fysiikkaa. Eli tämä oli tämmöinen ajatus universaalista kvanttitietokoneesta, joka pystyisi simuloimaan mitä tahansa. Ja hän toi sen niin kuin ajatuksena lähinnä esille, että me voitaisiin oikeastaan ottaa mikä tahansa ongelma ja ratkaista se tällaisella kvanttitietokoneella. Hän kuitenkin tässä artikkelissaan sanoi, että quantum computers raise interesting problems for the design of programming languages which I shall not go into here. I leave it to the reader to write them. Koska tämä oli itse asiassa se kaikista vaikein osio tästä, että ehkä se, että tämän oivalsi, että tällainen on mahdollista, mutta se, että miten tämmöisellä kvanttitietokoneella tai prosessorilla sitten me oikeasti ratkaistaisiin jotain klassisia ongelmia, niin se ei olekaan mikään hirveän helppo ongelma, joten se kannattaakin jättää lukijalle. Ja tässä sitten kesti aika kauan, että jos tämä oli 85, kun David Deutsch tämän ohjelman toi esille, niin tässä kestikin sitten hetki vuonna 1994. Peter Shor esitteli hänen hyvin tunnetun Shorin algoritmin, joka otti tämmöisen klassisen ongelman, jota käytetään RSA-salauksessa nimenomaan, joka koostuu siitä, että jos me otetaan 2 suurta alkulukua ja ne kerrotaan keskenään, niin se on sinänsä helppo lasku tehdä tämä kertolasku. Mutta jos meillä on sitten tämmöinen iso luku, joka on 2 eri alkuluvun tulo, niin sen kääntäminen on erittäin vaikeaa.
Eli se, että me voitaisiin kertoa, että mitkä ne 2 alkulukua oli, jotka alun perin, jonka tulo tämä isompi luku nyt sitten on. Ja tähän sitten iso osa salauksesta vielä tänäkin päivänä pohjaa tämän ongelman vaikeuteen. Ja vuonna 1994 Peter Shor sitten esitteli algoritmin, joka oletti, että meillä olisi nyt tämmöinen universaali kvanttitietokone, ja hän esitti sitten tavan, että miten meidän pitäisi tätä kvanttitietokonetta ohjata, jotta se loppujen lopuksi sitten ratkaisisi meille nopeasti tämmöisen ongelman. Ja tämän jälkeen on sitten ollut aika paljon muitakin algoritmeja, joita on sitten kehitetty viimeisen 20 vuoden aikana. Ja loppujen lopuksi näitä sovelluskohteita sitten on aika niin kuin runsaasti, jos lähdetään katsoa ihan kaiken näköisistä simulaatioista, millä voisi olla suuri vaikutus minkään näköisessä suunnittelu-insinööriprosesseissa tai minkään näköisessä optimointiongelmissa, oli ne sitten liittyen taloustieteeseen tai logistiikkaan. Ja myös sitten tietysti kaikille fysiikan aloilla, että me pystyttäisiin simuloimaan materiaaleja tai kemian ongelmissa myöskin. Joo, anteeksi noin 5 minuuttia. Niin. Joo, just sopivasti. Jos sitten katsotaan, niin siis tämä nyt oli tietysti hyvin houkutteleva ajatus, joka silloin 90-luvulla Shor sitten kun näytti, että okei, tällaisia algoritmeja on mahdollista kehittää ja niitä kehitettiin jälkeenkin päin, mutta mikä tämä status nyt sitten on, että onko tällaisia kvanttitietokoneita mahdollista rakentaa, joka vaatisi, että näitä oikeasti yksittäisellä tasolla kuvattaisiin. Ja tässä nyt on erilaisia fysikaalisia tämmöisiä systeemeitä, joilla näitä voidaan, tällaisia kubitteja tehdä, joita voidaan kontrolloida yksittäisellä tasolla. Ja näistä nyt ehkä niin kuin kaikista suurimpia prosessoreita on tehty tällaisilla suprajohtavilla kubiteilla. Ja tässä nyt ehkä tämän päivän suurimpia on IBM tämmöinen 433 kubitin Eagle-prosessori. Ja mitä nyt tämmöinen numero, että siinä on 433 kubittia, niin se nyt on valtava, että jos me mietittiin sitä 2 potenssiin n-lukua ja 500 on jo, niin kuin toi 433kin on varmaan, jos on suurempi kuin atomien lukumäärä universumissa, mutta nämä nyt ei ole täydellisiä nämä prosessorit, ne ei ole täysin universaaleja kvanttitietokoneita kuitenkaan vielä. Ja jos me katsotaan sitten esimerkiksi tällaista käytännön läheistä, niin kuin esimerkiksi tätä Shorin algoritmia, joka oli tämä ensimmäinen hyödyllinen algoritmi, joka kehitettiin, niin kuinka paljon meillä pitäisi olla kubitteja, jotta me pystyttäisiin ratkaisemaan jotain relevantteja kryptografisia ongelmia esimerkiksi, niin tässä sanotaan, että esimerkiksi 8 tunnissa, jos olisi 20 miljoonaa kubittia, niin me ollaan aika kaukana 20 miljoonasta, että pankkisalaisuudet ovat vielä turvassa. Mutta sen sijaan tämän päivän kvanttitietokoneillekin on kehitetty algoritmeja, jotka ei vaadi 20 miljoonaa kubittia, vaan on semmoisia hybridialgoritmeja, joissa käytetään myös klassista optimisaatiota. Tavallaan me käytetään parhaiten klassisia tietokoneita ja kvanttitietokoneita yhdessä. Ja näitä voidaan käyttää esimerkiksi molekyylien elektroniseen rakenteeseen ja kompleksioptimointiin. Ja nämä voisivat olla semmoisia ongelmia, mitä esimerkiksi lähiaikoina me voitaisiin kuvitella, että sitten tällaisilla pienemmilläkin kvanttiprosessoreilla voitaisiin ratkaista, niin kuin puhuttiin näistä biomolekyylien ominaisuuksista, jotka loppujen lopuksi vaatii kvanttimekaanisen kuvauksen. Ja tämä on laskennallisesti hyvin vaikea ongelma, ja näitä voitaisiin näillä lähiajan prosessoreilla kuvata. Ja myös esimerkiksi lääkkeiden vuorovaikutusta elimistössä kvanttitasolla. Eli tavallaan voidaan yhdistää se kvanttimekaniikan rooli siellä biologisella tasolla siihen, että me voidaan kenties kontrolloida laboratoriossa ja sitten simuloida tämmöisiä prosesseja. Mä halusin lopettaa tämmöisellä kysymyksellä. Kun me puhuttiin, tavallaan mä aloitin sillä, että tavallaan meidän halusta ymmärtää ja sitten siirtää tätä teknologiaan ja kontrolloida ja siirtää ja käyttää ja sitten kontrolloida tätä, mitä me ymmärretään. Mutta tällä hetkellä me ollaan ehkä kvanttiteknologioissakin löydetty sellainen tila, että kysymykseksi tulee, että jotta me voitaisiin kehittää uusia kvanttiteknologioita, niin pitäisikö meidän oikeasti jotenkin syvemmin ymmärtää loppujen lopuksi kvanttifysiikkaa. Tähän asti niin kuin ehkä teknologian saralla nämä esimerkiksi tulkinnalliset kysymykset
ei ole ollut kovinkaan relevantteja, vaan ihmiset on voinut sivuuttaa ne ja sanoa vaan, että okei, se teoria toimii, joten me voidaan vaan käyttää tätä teoriaa ja siten tuottaa teknologioita. Mutta kysymykseksi tulee, että tuleeko nämä relevantiksi kysymyksessä loppujen lopuksi teknologiallekin? Täytyykö meidän ymmärtää esimerkiksi se, että mitä se aaltofunktio loppujen lopuksi esittää, jotta me voidaan luoda uusia teknologioita. Tästä hauska esimerkki itse asiassa on tämä, mä mainitsin tuossa aikaisemmin, että oli tämmöinen vuonna 1994 oli tämä Quantum Random Number Generation. Niin tämä esimerkiksi olettaa jotain tulkinnallista tästä kvanttitilasta. Ja tässä esimerkiksi se, että miten sitä kvanttitilaa tulkitaan, niin vaikuttaa siihen, että voidaanko me oikeasti sanoa, että ne numerot, joita näin generoidaan, ovat oikeasti satunnaisia vai ei. Ja siis tässä vaan tulee tämä vastaan, että täälläkin teknologian rajapinnassa joskus nämä fundamentaalit tulkinnalliset kysymyksetkin saattaa tulla lopuksi vastaan, vaikka niitä ehkä yrittää paetakin. Kiitti. Niin, kiitos ja pienet aplodit sitten. Klaus Montonen on filosofian tohtori, 3. tohtorimme tässä ja tutkija Helsingin yliopistossa fysiikan laitoksella. Pitääkö paikkansa? Eläkkeellä kyllä nyt jo. No, mutta saahan sitä tutkia. Kyllä. Teoreettisen fysiikan dosentti. Niin, no joo, no se on tärkeä. Joo, teoreettisen fysiikan dosentti, joo, kyllä. Ja nyt tämä tietotekniikka-homma on saatu hoidettua, että se on nyt tuolla seinällä jo, että kvanttiteoria on lokaalinen, niin minäkin voin hetkeksi hengähtää tässä. Klaus, ole hyvä. Ajattelin tuossa, että se kestäisi tuonne noin 19.05, että 35 minuuttia semmoista rauhallista puheaikaa, että sitten mä saatan kommentoida. Joo, ole hyvä. Joo, kiitos kutsusta ja pyydän anteeksi, että tuossa on väärä kuukausi slaidissa. Täytyy sanoa, että olin odottanut Paavolta, että hän olisi esittänyt enemmän tätä Bohmin teoriaa, mutta ehkä mä nyt sitten palaan tämän illan varsinaiseen aiheeseen ja nimenomaan keskityn tähän lokaalisuuteen. Ja tietysti mä esitän tämän vuoren varmaan väitteen ja käytän näiden filosofioiden vanhaa trikkiä, että määrittelen nämä käsitteet siten, että se varmasti on totta. No niin, mennäänpäs eteenpäin sitten. Eli otan ensimmäiseksi käsittelyyn tämän käsitteen kaukovaikutus, englanniksi action at a distance, verrattuna siihen, että vuorovaikutus tapahtuu paikallisesti. Ja tämä paradigmaattinen kaukovaikutusteoriahan on Newtonin painovoimateoria, jossa tämä vaikutus se kuitenkin vähenee, kun etäisyys kasvaa, mutta se on aina siinä olemassa. Ja heti kun jokin pieni kappale Andromedan galaksissa muuttaa paikkaansa, niin se näkyy periaatteessa meillä, vaikka se on niin pieni vaikutus, ettemme pysty sitä käytännössä havaitsemaan. Tämähän oli, kun se esitettiin tämä teoria, niin se oli hyvin radikaali oletus. Sitähän ennen oli oletettu, että ainoastaan tällaiset tosiaan kosketusvuorovaikutukset olivat ainoat mahdolliset. Ja siitähän varmasti jo Aristoteleen ja muiden antiikin tekijöissä esiintyi tämä idea. Ja Newton itsekin oli vähän epäilevä tässä, ja tässä olen siteerannut hänen erästä kuuluisaa kirjettään Richard Bentleylle, joka sanoi, että tällainen kaukovaikutus sitä ei voida ajatella, se on inconceivable. Mutta hän
päättyi siis sitten kuitenkin siinä, että no, tämä matematiikka pelaa, että jollakin tavalla se nyt maailma on tällainen, ja hän myöhemmin esimerkiksi ottaa sitten Jumalan tällaiseksi agentiksi, joka aikaansaa tämä. Ja tähän oli juuri tämä suuri riita karteesiolaisten ja newtonilaisten välillä oli se, että karteesiolaiset halusivat nimenomaan tällaisen kosketusvuorovaikutuksen, eli sehän oli jonkinlainen fluidi, joka sitten välitti tämän painovoiman heillä. Nykyisen, mä otan nyt sitten ihan paljon modernimman katsantokannan ja nimenomaan erotan tässä nyt ne invarianssiryhmät, mitä näillä fysiikan lailla on. Ja Newtonin mekaniikka kokonaisuudessaan ja erityisesti sitten painovoimateoria on invariantti niin sanotuissa Galilei-ryhmässä, joka tuossa on esitetty galilealaisen pusku X-suunnassa, eli annetaan tälle systeemille tasainen nopeus verrattuna siihen alkuperäiseen tilanteeseen, mutta silloin fysiikka käy yhä täsmälleen samalla tavalla. Oleellista tässä on juuri se, että aika ei muutu. Tässä on siis tällainen universaalinen aika, joka on käymässä, joku heilurikello siinä maailmankaikkeudessa pitää kirjaa tästä ajasta. Ja se on yksi ja sama. Tietysti sen skaalaa voi muuttaa ja yksiköitä muuttaa, mutta siinä on tällainen universaalinen aika. Tällaisissa teoriassa ei ole mitään esteitä kaukovaikutukselle. Ja eräs esimerkki tällaisesta Galilei-invariantista teoriasta on myöskin tämä Bohmin, ainakin se alkuperäinen teoria. Joten siellä esiintyvät kaukovaikutukset sillä ei ole mitään estettä näin tästä invarianssikatsannosta katsoen. Mutta nythän tiedämme tällä hetkellä, että tämä maailma nyt varmasti ei ole Galilei-invariantti. Se on luultavasti hyvin lähellä Lorentz-invariantti maailma. Ja silloin nämä vastaavat muunnokset, jossa tämä teoria on invariantti, näyttävät toisenlaisilta. Ja tämä ovat nämä Lorentzin muunnokset. Ja tässä taas on pusku x-akselin suuntaan esitetty. Niitähän on sitten muita muunnoksia. Siinä on ne kierrot ja puskut toisiin suuntiin ja niin poispäin. Ja jos me oletamme Lorentz-invariantin teoriaa, niin silloin meillä tulee ongelmia kaukovaikutusteorioiden kanssa. Nimenomaan siinä, että kausaliteetti rikkoutuu periaatteessa. Eli kukaan ei oikeastaan ole pystynyt rakentamaan tällaista tyydyttävää Lorentz-invarianttia kaukovaikutusteoriaa. Eli tässä me tulemme sitten ongelmiin. Ja eräs ongelma on juuri se, että tästä erikoisessa suhteellisuudesta seuraa, että tämä valon nopeus on se suurin mahdollinen materiaalinen nopeus, mikä voi esiintyä, ja esimerkiksi sitten signaalinopeus. Ja tässä sitten, jos meillä olisi tällaisia hetkellisiä kaukovaikutuksia, niin silloin tämä rikkoisi nimenomaan tämän tätä postulaattia, ja tähän oli se eräs syy, miksi Einstein ei hyväksynyt kvanttimekaniikkaa siten, kun hän sen ymmärsi. Itse asiassa tämä oli se pääsyy. Mehän me tiedämme, että
kun Paavo puhui pitkälti tästä EPR-paperista, että se on herra Podolskin kirjoittama suurimmaksi osaksi, ja Einstein ei ollut ollenkaan tyytyväinen siihen muotoiluun, mutta saatiin kyllä sitten ylipuhutuksi, että se on, mutta se oli se tärkein asia hänelle oli nimenomaan nämä kietoutuneet tilat, jotka Schrödinger oli noin vuotta aikaisemmin jo painottanut sitä, että siinä se kvanttimekaniikan varsinainen omituisuus piilee näissä kietoutuneissa tiloissa, vaikka hän ei sitä nimeä käyttänyt siihen aikaan. No tietysti mä sanoin, että meidän maailmamme näyttää Lorentz invariantilta ainakin tähän asti. Mä palaan siihen, tämähän on empiirinen kysymys, onko se vai ei, mutta me voimme sitten, kun me tarkastelemme kvanttiteoriaa, niin meidän pitäisi sitten, jos me haluamme nimenomaan käsitellä tätä kysymystä, kaukovaikutus ja onko tällainen vuorovaikutus, joka etenee nopeammin kuin valonnopeus mahdollinen, niin meidän pitää tietysti tutkia sitä sellaisen teorian sisällä, missä näitä käsitteitä käytetään. Eli meidän pitää rakentaa kvanttiteoria, joka on yhteensopiva erikoisen suhteellisuusteorian kanssa. Minä en tule tänään ollenkaan puhumaan yleisestä suhteellisuusteoriasta. Te tiedätte hyvin, että meillä ei vielä ole teoria, joka tyydyttävällä tavalla, mikä on tyydyttävä taas määritelmä, mutta on vaikeuksia, sanotaan näin, että on vaikeuksia yhdistää yleistä suhteellisuusteoriaa ja kvanttifysiikkaa. No kvanttikenttäteoria, joka on siis tämän päivän näkemyksen mukaan se tarkein mahdollinen teoria, perustava teoria, josta kaikki muu seuraa, se on sitten rakennettu lokaaliksi. Ja tästä syystä mä voin nyt sitten olla niin varma, että sanoa, että kvanttiteoria on lokaalinen, koska se on kerta kaikkiaan tehty lokaaliksi. Eli me huolehdimme siitä, että näissä A, X ja B, Y ovat nyt kaksi kenttäoperaattoria. Ja eräs postulaatti, jota me aina katsomme, että sen pitää toteutua, kvanttikenttäteoriassa on, että jos meillä on kaksi pistettä, jotka ovat paikkaluontoisesti suhteessa toisiinsa, eli esimerkiksi jos X on tuossa origossa, se pisteeseen origossa, niin tämä Y on sitten se, että tarkoittaa, että se on avaruusluontoisessa suhteessa, se tarkoittaa, että se on näiden kahden valokartion ulkopuolella. Ja silloin me vaadimme, että nämä kenttäoperaattorit kommutoivat, ja se tahtoo sanoa siten, että mitään tällaista vaikutusta näiden kahden pisteiden välillä ei voi olla olemassa. Tämä on siis postulaatti, joka sitten kaikki relativistiset kvanttiteoriat toteuttavat. Se on eräs näistä alkuperäisistä Weizmannin postulaateista eräs. Mutta fysiikkahan on empiirinen tiede, ja se, että me rakennamme teorian, jolla on tiettyjä ominaisuuksia, ei tarkoita sitä, että luonnolla on nämä samat ominaisuudet, vaan tätä täytyy tarkistaa. Ja herää sitten kysymys, onko tämä lokaalisuus rikkoutunut todellisessa luonnossa? No tätä voi tutkia empiirisesti, ja tässä yhteydessä ehkä tärkein on juuri se tämä Lorentz-invarianssin rikkoutumisen tutkiminen. No tätä on harrastettu kyllä pitkään. Alan Kosteletsky on eräs tutkija, joka on omistautunut juuri tähän. Ongelma tässä on siinä, että me emme tiedä, että miten se voisi rikkoutua. Siinä on niin hyvin monta eri mahdollisuutta.
Ja tyypillisesti mitä tehdään, on, että otetaan Lorentz-invariantin teoriaa, lisätään siihen joitakin termejä, jotka riippuvat tietystä parametreista, ja sitten voidaan johtaa sitten kokeellisia seurauksia ja saada rajoja näiden parametrien suuruudelle. Ja tätä on siis harrastettu pitkään, ja nämä rajat ovat jo tällä hetkellä erittäin tiukat. Ja voimme sanoa, että Lorentz-invariantin rikkoutumista ei ole empiirisesti havaittu toistaiseksi. Sitten on tiettyjä seurauksia Lorentz-invarianssista. Esimerkiksi tämä kvanttikenttäteoria kuuluisa CPT-teoria, joka sanoo, että tässä, jos me yhdistämme nämä muunnokset, varauskonjugaatio C, peilaaminen P ja ajankääntö T, niin tämä teoria on aina invariantti tämän suhteen, ja tässä todistuksessa Lorentz-invarianssilla on oleellinen osa. Eli jos tämä havaitaan rikkoutumista, niin syy voi olla, tai suurella todennäköisyydellä on juuri Lorentz-invarianssin rikkoutuminen, mutta se ehkä on jossain toisessa oletuksessa. CP-teoreemasta seuraa, että hiukkasella ja sen antihiukkasella täytyy olla täsmälleen sama massa. Eli tämä on juuri se tyypillisin testi, mikä tehdään ja mikä tehdään CERNissä juuri nyt, on kun mitataan suoraan tällaisessa klassisessa putoamiskokouksessa antiprotonien massa. Toistaiseksi ne ovat mittaustarkkuuksien rajojen sisällä täsmälleen sama kuin protonin massa. Eli summa summarum, tähän asti emme ole havainneet lokaalisuuden rikkoutumista, mutta ehkä jatkossa se näin on, ja silloin tietysti meidän täytyy rakentaa toinen teoria, jossa nämä uudet havainnot otetaan huomioon. Se, mikä varmasti tiedetään, on, että meidän maailmamme on hyvin lähellä tällaista Lorentz-invarianttia teoriaa, mutta ei missään tapauksessa Galilei-invarianttia teoriaa. Sekin se, että nämä kiihdyttimet toimivat niin hyvin kuin toimivat, esimerkiksi LHC, saadaan se suihku ihan 4 millimetrin tarkkuudella kohdettua oikeaan paikkaan teorialla, joka on Lorentz-invariantti, niin osoittaa juuri se, että tässä kyllä on jotain perää. Jopa tavallinen, no kenellä ei ole enää tällaisia putkitelevisioita, mutta se putkitelevisionkin toiminta olisi vähän, se kuva olisi kyllä vääristynyt, jos Lorentz-invarianssi olisi rikkoutunut. Siis tällä, ja kun sitten tämä on se perustava teoria, mikä meidän näkemyksemme tänään on, niin tästä seuraa, että tällaista kaukovaikutusta ei pitäisi olla. No miksi sitten nämä kvanttifyysikot puhuvat näin paljon näistä tästä Paavo ei onneksi maininnut tätä Einsteinin lausumaa spooky action on a distance, mutta että näitä ei ole. Mutta siis tämä todellisuudessa siis korrelaatioita tietysti esiintyy, niin kuin Paavokin mainitsi omassa esitelmässään, mutta nämä eivät ole mitään kaukovaikutuksia, siinä ei ole mitään syy-seuraussuhdetta näillä välillä. No ensinnäkin tällaiset pitkän kantaman korrelaatiot ovat jokapäiväisiä meidänkin maailmassa. Siinä ei tarvita kvanttimekaniikkaa. Ja usein ne liittyvät säilymislakiin, niin kuin Paavon esityksessä, vaikka hän ei sitä suuremmin ottanut esille, niin siellä se impulssin säilyminen on tärkeässä roolissa siinä esimerkissä.
Tässä Bohmin versiossa se on nimenomaan impulssimomentin säilyminen, joka on tärkeässä roolissa. Eli nämä pitkän kantaman korrelaatiot liittyvät usein säilymislakiin. Otan nyt tällaisen hyvin keinotekoisen, mutta rakennetun esimerkin, että jos me otamme virassa olevien Naton pääsihteerien lukumäärä, niin se on tällainen ainakin tällä hetkellä säilyvä suure, jonka arvo meidän maailmassamme on 1. Ja jos nyt minä näen Jens Stoltenbergin täällä Helsingissä, niin se korreloi välittömästi sen kanssa, että hän ei ole Brysselissä, eikä Washingtonissa, eikä Lontoossa, eikä missään muualla, vaan hän on täällä Helsingissä. Tämä ei sisällä mitään mystiikkaa, ja tällaisia korrelaatioita voitte itsekin rakentaa mielin määrin. Ja tässä suhteessa se, että fyysikot tässä sekoittavat nämä käsitteet korrelaatioiksi ja pitkään kantamaan vuorovaikutukset on hyvin valitettavaa. Ja esimerkiksi, jos mä nyt otan Stig Stenholmin ja Kalle Antti Suomisen kvantit-informaatiota koskeva oppikirja, niin siinä on yksi luku, jonka otsikko on Quantum Non-Locality. Mutta jos sen lukee, mitä siinä luvussa sanotaan, niin ei siinä puhuta, siinä esiintyy sanoa distance kerran. Mutta siis itse asiassa miten siinä esitetään on, että miten kvanttimekaniikassa näitä korrelaatioita syntyy, kun meillä on systeemi, joka voidaan jakaa 2 osaan. Ja siinähän tietysti tämä etäisyys ei ole oleellinen ollenkaan. Että valitettavasti, ja sitten tietysti on sellaisia, jotka ovat täysin pihalla tässä, ja Tim Maudlin on nyt eräs niistä, jotka pahasti sekauttavat näitä käsitteitä sitten. Mutta se on kyllä totta, niin kuin Paavokin sanoi, että nämä kvanttimekaniikan korrelaatiot ovat monimutkaisempia kuin se Stoltenbergin esimerkki, jonka mä esitin, tai sitä vastaavat klassiset korrelaatiot. Eli siinä on erikoispiirteitä, ja sanoisin, että ne kaikki perustuvat siihen, että tällaisessa Hilbert-avaruuskvanttimekaniikassa, joka nyt on melkein, ei ole Bohmin teoria, mutta kaikki muut suurin piirtein, niin kvanttisysteemin ominaisuus on yksi yhteydessä tämän tila-avaruuden lineaaristen aleavaruuden kanssa. Ja juuri nämä komplementaariset suhteet ja niin poispäin, niin se, että P ja Q, impulssi ja paikka eivät ole samanaikaisesti mitattavissa, vastaa juuri sitä, että ei ole tässä tila-avaruudessa olemassa mitään aliavaruutta eikä edes yksinkertaisimmassa tapauksessa yksittäinen vektori, niin, tai sen vektorin virittämä suora, niin, joka vastaisi ominaisuutta, impulssi on tietty, paikka on tietty. Sellaista ei tietenkin ole olemassa. Eli näiden yhdistäminen ja konjunktiolla on kvanttimekaniikassa mieletön. No, otan tässä esimerkkinä juuri tämä kuuluisa Bohmin versio tästä EPR-kokeesta. Siellä siis oletetaan, että meillä on tällainen singlettitila, eli kokonaisimpulssimomentti nollatila, joka on hajonnut sitten 2 hiukkaseen. Ja syntyy se, että se on tämä singlettitila, se on nimenomaan tällainen kietoutunut tila, josta tässä puhuttiin edellisessä esityksessä. Mutta tämä yksi ja sama tila, se voidaan esittää äärettömällä monella eri tavalla, mutta se on edelleenkin yksi ja sama tila. Mä voin valita esimerkiksi, jos mä esitän sen
tällaisen spinin jonkun spinin komponentin ominaistiloissa, mikä ovat tässä nämä plus- ja miinusmerkittyjä, pluspuoli H- ja miinuspuoli H-, niin mä voin valita tämän suunnan esimerkiksi Z-akselin tai X-akselin tai minkä suunnan n tahansa. N on tässä jokin yksikövektori tässä avaruudessa. Mutta kaikki nämä esitykset kuvaavat yhtä ja samaa tilaa. Ja tämä on kvanttimekaniikan erikoispiirre. Siis vastaava klassinen kuvaus, jossa systeemi kuvataan faasiavaruuden pisteillä, jos tämä nyt spin-faasiavaruus on vähän ehkä ei niin tuttu kuin tavallinen hiukkasten faasiavaruus, niin nämä olisivat kaikki eri pisteitä tässä faasiavaruudessa, mutta kvanttimekaniikassa ne ovat yksi ja sama. Ja tästä johtuu juuri se, että ei ole mikään yllättävää, että minkä suuntainen spin on 100% korreloitunut sitten sen jos toisella hiukkasella on se plussuuntainen, niin toisella hiukkasella voi olla miinussuuntainen tai päinvastoin. Itse asiassa se, että klassisen fysiikan kuvauksen monta eri pistettä vastaa yhtä ja ainoata kvanttimekaniikan tilaa, sillä on jopa analogia termodynamiikassa, siis siinähän sen mitä kutsutaan Gibbsin paradoksiksi, eli kun Gibbs halusi, tai jo ennen häntä Maxwell, haluaa johtaa kaasujen termodynamiikan tällaisesta mekaanisesta atomimallista, niin he joutuvat olettamaan, että jos meillä on monta hiukkasta, niin se, että niiden impulssit ja paikat vaihdetaan keskenään, niin se ei vaikuta mihinkään. Eli taas pitää redusoida suuri määrä pisteitä faasiavaruudessa yhteeksi ainoaksi pisteeksi. Muuten entropiasta esimerkiksi ei tule additiivinen suhde ja itse asiassa termodynamiikka ei toimisi. Eli termodynamiikassa on tällainen muisto kvanttiteoriassa. Kvanttiteoriassa taas ihan samalla tavalla kuin tässä esimerkiksi, niin se kyseessä yhdestä ja ainoasta samasta tilasta. Eli ainoastaan tällainen esitys, mitä sanotaan, että mitkä kvanttitilat ovat miehitettyjä, niin antaa yksinkäsitteisesti, kun on identtisistä hiukkasista kysymys, vastauksen. Nyt mulla olisi en aio nyt esittää, että minulla on tällainen esitys nyt juuri tästä EPRB-ilmiöstä, jossa olen käyttänyt sitä minun mielestäni ainoa järkevää kvanttimekaniikan tulkintaa, joka on tämä Robert Griffithsin Consistent Quantum Theory, ja olen esittänyt tämän jo teille arvoisalle väelle kerran aikaisemminkin, mutta lyhyesti sanottuna, niin tässä kvanttimekaniikan tulkinnassa, joka siis keskittää huomionsa tai muun muassa siihen, joka on tässä yhteydessä juuri se olennainen osa on, että kvanttimekaniikan ominaisuudet ovat yksi yhteen Hilbert-avaruuden tai tila-avaruuden lineaaristen vektoriavaruuden kautta, siis, tai parhaimmassa tapauksessa yhden ainoan sen avaruuden säteen kanssa, niin tässä voidaan yksinkertaisesti analysoida, mitä tällaisessa IPRB-kokeessa tapahtuu, ja päästään siihen, että tosiaankin se ominaisuudet, mitä näillä hiukkasilla on, eivät synny siinä mittauksessa, vaan he olivat olemassa jo ennen sitä. Eli niin kuin
Griffith sanoo, a device designed by a competent experimentalist discloses a real property. Ja se, että toiseen hiukkaseen, tässä tapauksessa A-hiukkaseen, suoritetaan jonkin mittaus, niin ei vaikuta siihen hiukkaseen B. Nothing happens to be. Local measurements do not have non-local effects. Olen esittänyt tämän analyysin teille aikaisemmin, ja se veisi nyt liikaa aikaa täällä, mutta siis jos me palaan tähän, niin tähän se, että tässä on yksi ja sama tila, niin se sanoo sen, että jos me tiedämme, että tämä tila on tässä singlettitilassa S, niin se tarkoittaa samalla sitä, että meillä ei ole mitään tietoa näiden yksittäisten hiukkasten spinien suunnasta. Ne ovat, ja tämä, koska ei ole olemassa mitään aliavaruutta tässä vektoriavaruudessa, joka olisi samanaikaisesti, jossa tämä S olisi osa, ja sitten esimerkiksi Z plus olisi A, olisi osa. Nämä vastaavat projektio-operaattorit eivät kommutoi. Ja jos tämän ottaa huomioon, niin silloin tällaiset kvanttimekaaniset epämääräisyydet ja paradoksit putoavat pois. Ja eräs, painotan sen nyt tälläkin kertaa, se, vaikka se ei lue näissä slaideissa, niin se mikä usein hämää on se, että annetaan tällä ajasta riippuvalle Schrödinger-yhtälölle sellaisen aseman, jolla sen ei pitäisi olla. Siis se on väärin ajatella, että jos meillä on jonkinlainen systeemi ja me seuraamme sen aikakehitystä, että siinä olisi tässä Hilbert-avaruudessa jokin vektori, joka risteilee siellä suuntaan tai toiseen. Ei. Näin ei ole. Näin ei ole. Kvanttiteoria on täysin stokastinen teoria. Tietysti siinä on tiettyjä lainalaisuuksia, eli niin kuin me voimme laskea näitä todennäköisyyksiä, mutta se on stokastinen teoria, siinä ei ole mitään deterministista. Ja tässä nyt se tulee suora ero Bohmin teoriaan, vaikka ne epärelativististen hiukkasten tapauksessa yksinkertaisille systeemille antavat samat vastaukset. Mutta se, että Bohmin teoria ei voida yleistää sitten paljon yleisempiin systeemeihin, niin on tietysti sitten sen heikkous. Jätän tämän tähän nyt ja palaamme varmasti näihin kysymyksiin sitten tässä paneelissa jatkossa. Joo, Klaus, kiitos. Annetaanpas vähän aplodia. No niin, nyt sitten pikkuhiljaa ollaan rivit järjestetty suoriksi ja aletaan keskustelu paneelin muotoisena. Tämäkin toimii. No joo, selvä. No nyt sitten voitaisiin tuossa esitelmäjärjestyksessä kohdistaa suoriakin kysymyksiä paneelisteille. Ja niitä odoteltaessa tässä, niin sitten voimme tietysti keskustella. Ja Paavo, ole hyvä. Voisi olla ihan kysymys nyt tuohon Klausille, että sitten se on tietysti sanotaanko, että filosofian näkökulmasta on hämmentävää, koska todellakin niin paljon puhutaan tästä non-localitystä. Termiä käytetään valtavan paljon erinäisissä yhteyksissä ja tietysti jäi sitten kiinnostamaan, että jos se sanottiin Modlinista, koska
hän on taas niin kuin filosofian piirissä ja jollain tavalla ainakin kirjoittaa aika selkeästi näitä tekstejänsä, eli siinä mielessä kiinnostaa paljon, että miten voiko se lyhyesti selittää, mikä hänen näkemyksensä ongelma on. Niin Tim Mollin on kirjoittanut siis kirjan juuri tästä kvanttimekaniikan epälokaalisuudesta, joka minun mielestäni on kyllä täyttä soopaa. Ehkä tässäkin Mollinin tapauksessa toteutuu sama, kun sanottiin aikoinaan herra Mario Bungesta, niin fyysikot aina sanovat, että no herra Bunge, hän on suuri filosofi, ja filosofit sanovat, että no herra Bunge, hän on suuri fyysikko. Mutta kumpikaan nyt ei sitten todellisuudessa oikeastaan pitänyt paikkaansa, että kyllä ei kaikki, mitä Tim Mollin kirjoita ole minun mielestäni roskaa, mutta juuri tämä kirja, joka on kyllä, joka on ärsyttänyt minua ne 30 vuotta, kun mitä se on ollut olemassa. Lähes 30. Se peräti 3. painous. Onko kauheata? Olisiko siinä sitten, että voi varmata, että voiko se ongelma liittyä siihen, että hän sitten keskittyy juuri tähän neurorelativistiseen kvanttimekaniikkaan? Useimmat kirjoittajat, jotka tästä kirjoittavathan, rajoittuvat epärelatiivistisen kvanttimekaniikkaan, ja kun taas minähän olen hiukkasfyysikko, niin hiukkasfyysikoiden mielestä ainoa oikea lokaalisuuden määritelmä on juuri se, mikä minä esitin, eli että kenttäoperaattorit kommutoivat, jos ne ovat avaruusluonteisessa suhteessa toisiinsa. Mutta täytyy mainita juuri se, että vaikkakin meillä on, siis epärelativistinen kvanttiteoriahan on Galilei-invariantti, niin kuitenkin näissä kvanttimekaniikan oppikirjoissa, muun muassa siinä Stenholmin ja Suomisen kirjassa, niin käytetään sitten monta sivua osoittamaan, että vaikka se on Galilei-invariantti, niin se ei johda siihen, että signaaleja voitaisiin lähettää valoa nopeammin, joka on sinänsä mielenkiintoinen huomio. Se juuri tästä invarianssiominaisuudesta se ei seuraisi suoraan, mutta tietysti se minun mielestäni seuraa suoraan siitä, että tämä on rajatapaus teoriassa, missä tämä pitää paikkansa konstruktion avulla. Mutta lyhyesti, että esimerkiksi tässä Bohmen teoriassa, siinä Bohmen-Heidin kirjassa odottaa sitten sen, että heidän teoriassaan ei voi lähettää valonnopeja signaaleja johtuu tämän kvantipotentiaalin ominaisuuksista, että se on niin herkkä, että sitä ei voi ikään kuin moduloida. Tai sen takia siinä jää tällainen, että vaikka se teoria olettaa tämmöisen preferred frame, niin sit kuitenkaan käytännössä sitä ristiriitaa ei tullut sille kanssa. Kyllähän se, että se Lorentz-invarianssi rikkoutuu, niin kyllä minusta siinä, minä en tiedä kuinka tarkasti sitä on etsitty, mutta kyllähän pitäisi löytää sellainen seuraus, eli ihan tällainen mitattavissa oleva ero näiden teorioiden välillä. Mutta en tiedä, harrastajien määrä ei ole niin kovin suuri, niin ehkä tähän ei ole kiinnitetty niin riittävää huomiota. Mutta minusta se, että meillä on kaksi teoriaa, joilla on tämä periaatteellinen ristiriita, niin kyllähän sen pitäisi näkyä jossain empiirisesti todettavissa olevassa mittauksessa tai kokeessa. Joo, kiitos.
kone alkaa käynnistyä. Me ollaan saatu jo yleisökysymyskin. Pyytäisin kysyjää kovalla äänellä ilmoittamaan ensin rauhallisesti nimensä ja sitten siirtymään kysymyksiin. Simo Salo on nimeni. Nostaisin täältä yhdistyksen syvistä riveistä esille tämmöisen maallikkokysymyksen. Kun tässä on nyt mainittu kvanttimekaniikka ja biologia, niin kysyisin tällaista, kun tiedämmehän, että kaksosia on tutkittu monella tavalla ja heidän elämästään on jäänyt tiettyjä asioita selittämättömiksi, niin kysyisin, että onko näistä kvanttiteorian työkaluista löydetty jotain apuja kaksoistutkimuksen ongelmiin? Kiitos. Selvä kysymys. Ja sitten Elsi, vastaatko sinä tähän? No mä voin sanoa ainakin näin, että ei ainakaan tietääkseni ole löydetty mitään syytä kvanttimekaanista sinne, ja varmaan jotain yksinkertaisempikin selityksiä voi löytyä. Et vaikea olisi kuvitella, että siellä olisi mitään niin kuin kietoutumista tai sellaista, mikä siellä voisi vaikuttaa tämmöisiin asioihin. Kaksoset kietoutuu muuten vaan. Joo, siellä yleisöstä toinen kysymys. Pentti Soininen, teoreettinen fyysikko, entinen, oli muun muassa järjestelmässä tätä Paavo Pylkkösen mainitsemaa Joensuun symposiumia, ja mainittu Pekka Lahtikin oli välillä minun työtoverini. Klaus Montonenkin taisi olla siellä läsnä, jos oikein muistan. No, kysymys on oikeastaan, kun mä luin tätä esitystä tai johdantoa tähän tilaisuuteen, niin siellä mainittiin Alain-aspektin kokeet, ja vähän pettyneenä totesi, että ei täällä oikein sitä ollut käsitelty. Vähän näillä spineillä sitä johdantoa siihen oli, mutta itse koetta tässä nyt ei käsitelty. Ja se kokeessahan oli yksi elementti se, että mitä ihminen sille toiselle spinille päättää tehdä ja minkälainen vaikutus tai ei-vaikutusta sille toiselle hiukkaselle siinä oli. Ja tähän nyt sitten, kun minä ymmärrän lomittumista, niin tähän on ilmentymä siitä lomittumisesta. Ja siinä sitten herää kysymys, että kun ihminen on siinä kokeessa yksi elementti ja kuitenkaan hänen päätöksensä ei vaikuta yhtään siihen, että mitä siitä toisesta hiukkasesta havaitaan, niin mun johtopäätökseni on ollut, ja muidenkin osittain myöskin teoreettisen fyysikoiden kanssa ja keskusteluasiasta, niin johtopäätös on se, että koska ihminen on osa sitä lomittunutta systeemiä, niin onko ihmisellä valinnanvapausta, onko valinnanvapautta olemassakaan? Niin, kiitos. Päästiin aika syvälliseen kysymykseen filosofisestikin. No, Paavokos on meidän filosofia. Joo, no voisi jotain sanoa. Näissä on tietenkin on tällaisia piirteitä, että ehkä joissakin näissä historiatulkinnoissa, siis kvanttimekaniikan historiatulkinnoissa ajatellaan, että kaikki mitä tapahtuu on vaan sen aaltofunktion ikään kuin auki kehkeytymistä, ja siihen kuuluu myöskin se, mitä me kutsumme vapaaksi tahdoksi, eli siinä mielessä sillä päätetään se, että olisi näitä kaukovaikutuksia, että myöskin se, että tuossa kun mä pidin alussa tästä EPR-paperista puhuin, niin siinäkin on niin kuin olennaista, että nämä Einstein, Podolsky, Rosenhe niin kuin korostaa sitä, että voidaan niin kuin mitata sillä hiukkasella A joko paikka tai liikemäärä.
ja sitä kautta saada tietoa tämän toisen hiukkasen paikasta ja liikemäärästä ilman, että sitä häiritään. Ja siinä se ehkä yksi, mikä ihmisillä tuntuu olevan tärkeä, että miten että se niin kuin sen kokeentekijän vapaa tahto ikään kuin sit määrittää sitä, mitä on olemassa siellä, siinä kauempana olevassa hiukkasessa. Mutta jos me ajatellaan, että se vapaa tahtokin on kontrolloitua jotenkin siinä osa sitä aaltofunktiota, eli siinä myös determinoitua yhtä lailla kuin se kaikki näiden hiukkasten ominaisuudet, niin silloin siitä ehkä häviää se kaukovaikutus, jos nyt hyvin lyhyesti yrittää. Mä en tiedä, kutsutaanko tätä niin kuin nimellä superdeterminism, tällaista näkemystä. Ja se tietysti taas tuntuu myös vähän tämmöiseltä kepulikonstilta tai ehkä niin kuin episyksyliltä tai haluta ikään kuin väistää se tilanne. Mutta sitten tietysti tämä on kiinnostava tämä Klausin näkökulma, jossa sitten taas niin ehkä selitetään jollain muulla tavalla se, mitä ihmiset kutsuu ei-lokaalisuudeksi. Mulla ei ole vahvaa näkemystä, että tätä pitää vain opiskella enemmän. Joo, kiitos. Saatiin ainakin oikea ihminen vastaamaan äskeiseen kysymykseen. Kiitos vaan. No sitten katson vähän yleisön puoleen, onko sieltä tullut. Ja Arvi Styrman, mikrofoni. Sitten on vielä yksi kysymys jälkeen jo pyydetty, mutta palataan siihen. Joo, kiitos vaan esiintyjät. Tosiaan niin mä aikoinaan tutkin tosi paljon just tätä kaukovaikutusasiaa, että yritin löytää jonkunlaista todistetta, että mikä testi nyt osoittaa, että olisi olemassa tämmöinen valonopeampi vaikutus. Mä vaan mitenkään pystynyt löytämään mitään niin kuin todisteita. Sen sijaan mä löysin hyviä artikkeleja, jotka niin kuin osoittaa, että se on vain semmoista hypetystä ikään kuin. Jotenkin se johtuu siitä, että niin kun, sen sekoitetaan se, että mitä on olemassa ja mitä voidaan tietää. Ja se on vähän tämmöisiä ääriempiristisiä, ihmeellisiä filosofioita taustalla. Mutta mä en vaan niin kyennyt löytää mitään kaukovaikutusta mistään, vaikka kuinka tutkin. Mutta sitten toisaalta vielä, että vaikka meillä olisi newtonilainen gravitaatio, tai valonopeampi välitön gravitaatio, niin se on ihan yhteensopiva sen kanssa, että ei ole mitään tämmöistä spooky action at a distancea tässä kvanttiilmiössä. Eikö niin? Niin ei löydy, koska ei ole olemassa. Se on yksinkertaista. Mutta ehkä siihen niin kuin vielä, että siinä ei tule mitään niin kuin ongelmia siinä, että käytetään esimerkiksi jotain newtonilaisia teorioita, niin se, että jos niitä käyttää sen teorian piirissä, niin silloin siitä ei niitä ongelmia tule. Tavallaan, että jossain tietyissä olosuhteissa sä voit vielä käyttää. Arvi esitti 1000 taalan kysymyksiä, varmaan kaikki esitelmiset haluaa nyt ainakin tällaisen kysymyksen kommunitoida. Eirsi, jatka, anteeksi, mä keskeytin. Joo. No, onko Paavolla Arvin kysymykseen jotain? No, mä itse yksi tilanne, missä puhutaan tästä ei-lokaalisuudesta, on tämä Aharonovin ilmiö, jossa esimerkiksi tämmöisessä kaksoskokeessa sinne rakojen varjoon laitetaan tämmöinen magneettikenttä, joka eristetään täysin. Eli siitä huolimatta se näyttää sitten saa tämän interferenssikuvion siirtymään, eli ajatellaan, että se vaikuttaa siihen aaltofunktion faasiin ja sitä kautta. Ja tässä käytetään, sitä kuvaillaan myöskin termillä, että se on tämmöinen ei-lokaalinen ilmiö. En tiedä sitten mitä fyysikot tai mitä Klaus siitä ajatteli. Klaushan on tyytyväinen vaan. Niin, en tiedä, Vuoma-Haronov-koe, joka on siis ihan todellinen fysikaalinen ilmiö, sehän riippuu oleellisesti siitä, että siinä on varattu hiukkana, joka vaikuttaa sähkömagneettisen kentän kanssa. Mutta se kenttä on, se ajatus on, että se vuorovaikutus on lokaalinen.
Siis. No kun idea on juuri, että että se suojataan se magneettikenttä, että se ei, ei mutta elektroni ei mene siitä. Etkö nyt muistu mieleen, että miten se minimaalisuustituution mukaisen se vuorovaikuttaa, siis hiukkanen vuorovaikuttaa nimenomaan sen vektoripotentiaalin kanssa, eikä magneettikenttä. Ja se vektoripotentiaalihan kiertää sitä solenoidia kauniisti. Siitähän se koko efekti tulee. Joo. Eli se on sitten lokaalinen sun mielestä? Se on lokaalinen, joo. Siis lokaalisuus, sitähän en kertonut ollenkaan tässä, että kun meillä on niin sanottua mittakenttäteoria, gauge field theories, niin kysymys on monimutkaisempi siellä. Eli tämä lokaalisuuskriteeri, jota mainitsin, niin se vaaditaan ainoastaan mittainvarianteille suureille. Mutta kuitenkin tämä vuorovaikutus esimerkiksi varattujen, jos otetaan kvanttielektrodynamiikka, niin vuorovaikuttavien hiukkasten varattujen hiukkasten ja sähkökentän välillä tapahtuu nimenomaan tämän vektoripotentiaalin kautta tai nelivektoripotentiaalin kautta, ja se vuorovaikutus on lokaalinen. Siinäkin on ilmeisesti sitten käytetään tämä sloppy use of language, koska siinä käytetään paljon juuri non-local termiä, kun sitä kuvataan. Kyllä, tässä se, niin kuin sanoin, fyysikot ovat erittäin huolimattomia kielen käytössään. Se sana epälokaalinen non-local tulee aivan liian usein kirjoitettua mukaan siihen, missä se ei kuulu olevan. Siis, niin kuin Avril itse asiassa, kun hän pyysi minua tänne, niin painotti, niin kyseessä on korrelaatioista, ei mistään vuorovaikutuksista. No niin, kiitos. Tässä jäi yksi yleisökysymys vähän niin kuin pitkän prosessin jalkoihin. Oliko sulla kysymys äsken? Joo, Laitisen Lauri. Minä olen vain ihmetellyt, että mikä se tämä lokaalisoituminen itse asiassa on. Melkein ainoa järkevältä kuulostavan selityksen minä olen kuullut, että itse asiassa on kysymys yhdestä hiukkasesta, jolla on vaan tavallaan vähän niin kuin todennäköisyyksiä tiivistyneenä kahdessa lokalisaatiossa. Se ainakin selittäisi sen, että ne pystyvät vuorovaikuttamaan toisiinsa jollakin tavalla niin kuin ajattomasti. Kiitos. No niin, kukas nyt on ollut vähiten äänessä, Klaus vai? Minusta olen äänessä koko ajan. En oikein ymmärtänyt tätä kysymystä. Siis tietysti on huolehdittava siitä, että jos me haluamme tosiaankin käyttää pistemäisiä hiukkasia, siis olettaa, että meillä on tarkka lokalisaatio, meillä tulee suuria matemaattisia vaikeuksia, joita sivuutin täysin omassa esitelmässäni. Ja sen sijaan meidän pitää, sen sijaan että puhutaan, että kaksi kenttäoperaattoria, jotka ovat määriteltyjä tarkassa pisteessä kommutoivat, meidän pitää ottaa tällaiset suuremmat alueet, joissa nämä operaattorit ovat olemassa tai ovat niin kuin smeared, mikä olisi hyvä sana Suomesta, niin kuin levitetty näille alueille, ja silloin vaaditaan, että jos nämä kaksi aluetta ovat täysin avaruusluonteisessa suhteessa toisiinsa, niin silloin ne kommutoivat. Eli tämä on se moderni tapa hallita aksiomaattista kvanttikenttäteoriaa, jonka keksijä on saksalainen fyysikko Robert Haag. Ja hänen otsikkonsa sille oppikirjalle, joka on perustana tässä, onkin sitten Local Quantum Theory, eli se on juuri se, millä nyt lokaalisella kvanttiteorialla tarkoitetaan. Mutta tämä on nimenomaan siitä syystä, että
jos me oletamme tällaisia tarkkaan pisteisiin lokalisoituja kenttiä tai suurita, niin meillä on sitten matemaattisia vaikeuksia sen kanssa käsitellä. Ne ovat näitä kvanttikenttäteorian kuuluisia äärettömyyksiä. Selvä. Nyt ei ole yleisökysymyksiä ilmassa, mutta ehkä tässä yhden kysymyksen voisin tehdä Elsi Marille. Puhuit tästä, mikä rooli kvanttifysiikalla on biologiassa. Tällaisen kysymyksen heitit ilmaan ja vastasit siihen sitten osittain siellä esitelmässä. Tekisin samanlaisen kysymyksen, että mikä rooli kvanttifysiikalla on psykologiassa, joka on siis pikkusen erilainen. Tietysti aivotutkimus on vähän siitä väliltä, että se on niin kuin biologia ja psykologia molempia, mutta onko jotain merkittävää mainintaa nyt näistä sovellutuksista psykologian puolella? Kaksosethan käsiteltiin jo. Sanoisin, että tähänkään ei ole mitään, niin kuin, siis tavallaan on erilaisia teorioita siitä, miten biologian kautta tietysti ja tavallaan kemian kautta joitain tiettyjä mekanismeja, jotka vaikuttaa psykologiassa, niin miten siellä saattaisi olla jotain, että niiden selittämiseen tarvittaisiin kvanttimekaniikkaa, eikä niitä pystyttäisi klassisesti selittämään. Mutta miten tällaisista, no siis jossain mielessä voisi vaikka ajatella, että mä puhuin tuossa, että esimerkiksi sitä, että miten jotkut lääkkeet vuorovaikuttaa, jotkut tietyt lääkemolekyylit vuorovaikuttaa ihmiskehossa, niin niiden mallintamiseen tarvitaan kvanttimekaniikkaa, niin samalla tavalla tietysti jotenkin välittäjäaineiden toiminnalle ja niin poispäin, niin siellä saattaisi jotain kvanttimekaanista olla, mutta se, että sillä olisi jotain suurempia seurauksia psykologisesti, niin se on tietysti kysymysmerkki, tai että siellä psykologiassa olisi mitään kvantti-ilmiöitä suoraan, niin se on ihan toinen kysymys, eikä siitä mitään viitteitä ole. Joo, no Klausilla oli ja kaikilla kommentti. Kannattaa ehkä mainita, että on kyllä olemassa tällainen tutkimussuuntaus, missä halutaan käyttää kvanttimekaniikan formalismia, eli nimenomaan tämä komplementaarisuus ja tällaiset poissulkevat piirteet esimerkiksi juuri psykologiaan. Ja varmasti Paavon tuntema Atmanspacherhan on yksi näitä tutkijoita, mutta siis siinä ei ole kysymys siitä, että halutaisiin kuvata jotenkin aivojen käyttäytymistä kvanttimekaniikan avulla, vaan se on tällainen formaalinen analogia, että sama käsitteistöä ja samat ominaisuudet kuin kvanttimekaniikassa ovat jossain mielessä myöskin antavat psykologian tapauksessa ja myöskin muissakin tällaisissa tapauksissa, sosiologisissa tapauksissa jotain uutta valaistusta asiaan. Joo, kiitos tästä. No Paavo, sähän olit kognitiotieteen filosofian dosentti, niin sinulle vielä tulisi tästä jatko. Joo. No, se on just vähän niin kuin tässä tuli jo näissä aikaisemmissa esiin, niin siinähän on yksi esimerkki on juuri tämä kvanttitodennäköisyyden käsite, että puhutaan psykologiassa niin sanotusta järjestysefekteistä tai order effects, ja jossa niin kuin esimerkiksi jos tehdään mielipidetiedustelu ihmisille, kysytään että amerikkalaisten presidenttien rehellisyydestä, ja aikanaan siinä oli esimerkkinä Clinton ja Al Gore, ja kysyttiin, että ihmiset ovatko ne rehellisiä, ja jos kysyttiin ensin Gore ja sitten Clinton, niin molemmat sai paremmat tulokset kuin jos kysyttiin ensin Clinton ja sitten Gore. Eli sillä järjestyksellä oli väliä, ja sitten se analogia kvanttimekaniikkaan on se, että jos meillä on objekti, elektroni tai joku, mitataan ensin paikka ja sitten vasta liikemäärä, niin ne tulokset on erilaisia kuin jos mitataan ensin liikemäärä ja sitten paikka. Ja siinä mielessä, sit kun kvanttimekaniikassa tämä voidaan formalisoida, niin sitten tätä formaalia kuvausta voidaan soveltaa myöskin siellä psykologiassa.
Ja sitten väitetään, että saadaan ikään kuin ihan empiirisesti parempia tuloksia käyttämällä tätä kvanttiformalismia kuin sitten klassista todennäköisyyskäsitettä. Ja tämä on aika iso tutkimussuunta. Mä olen varmaan yksi harvoja, en ehkä ihan ainoita filosofeja, jotka on ollut näissä konferensseissakin siitä mukana. Ja ne on tietysti mulle vähän rasittavia sit välillä, koska mä olin Purdueissa yhdessä hienossa konferenssissa, mutta siinä sitten kuitenkin nämä matemaattiset psykologit meni taululle ja kirjoitti just näitä entanglement ja ei-lokaalisuus, hyvin yksityiskohtaisia formaalisia tarkasteluja, joissa sitten taas mun oli aika vaikea pysyä kärryillä, että se tekee sitä todella. Siinä on myös tämmöinen Ehtibar Zaharov ja Janne Kujala, suomalainen kaveri, joka on nyt Turussa, joka myöskin julkaisi aika paljon tästä aihepiiristä. Ja, se on tietysti ihan semmoinen niin kuin, kyllä kiinnostava. Ja voi sen verran sanota, että vaikka tämä on niin kuin yleensä esitettämä on pelkkä analogia ja sitten ei oteta kantaa siihen, että onko siellä aivoissa esimerkiksi jotain kvanttimekaniikkaa, niin ainakin joskus on huomannut, että sitten siellä konferenssi-illallisella muutaman viinilasin jälkeen jotkut näistä tutkijoista sanoivat, että he vähän ehkä toivookin, että sieltä aivoista voisi löytyä sitten jotain, koska sehän tavallaan myöskin selittäisi, että miksi se analogia pätee, ainakin jollain tasolla, mutta toki siellä on sitten tämmöisiä ehkä raittiimpia selitysyrityksiä, oliko Patrick Suppes ja Acacio Barros esitti tämmöisen idean, että aivoissa voisi syntyä näitä interferenssi-ilmiöitä ihan niin kuin klassisen fysiikan prosessien kohtaamisessa, että sitäkin kautta voitaisiin saada näitä ikään kuin quantum-like effects tai kvanttimekaniikan kaltaisia ilmiöitä puhtaasti niin kuin klassisen teorian pohjalta. Mutta on ihan tämmöinen, on ollut aika aktiivinen ja sanotaanko, että ovat myös julkaisseet hyvissä lehdissä viimeisten 20-30 vuoden aikana. Että se on niin kuin tämmöinen. Kyllähän se unelma näistä yhteyksistä on elänyt varmaan pitkäänkin. 98 vielä, se oli siis viime vuosituhannen puolella, niin semmoinen Pribram-niminen kognitiotutkija, niin piti Suomessa esitelmä ja niissähän, ja vallankin näissä iltakeskusteluissa, niin kyllä väläytteli jotain näitä kvanttiyhteyksiä, mutta se meni pikkusen yli hilseen varmaan vielä kuulijoiltakin. Mutta kiitos tästä, asiantunteva vastaus. Nyt ei ole yleisökysymyksiä ilmassa, niin täytyy leikkiä vähän tässä lehtimiestä ja kysyä sitten paneelilta, että vähän mielipiteitä siitä, että kuinka onnistunut tällainen Nobel-komitean päätös sitten oli siinä mielessä, että onko nämä tutkijat Alain Aspect ja John Clauser ja Anton Zeilinger siinä mielessä tasavertaisia tässä hankkeessa, kun se raha kerran jaetaan 3 osaan, että olisi niin kuin reilu peli. Ja vähän muutakin, että oliko tämä nyt ajoitettu jotenkin fiksusti vai oliko tämä nyt vääjäämätön tosiasia sitten, että lopulta täytyy nämä palkinnot näille herroille antaa ja tämän luonteista kommentointia, niin varmaan yleisöä kiinnostaa vähän kuulla tästä puolesta, mutta Klausko se aloittaa nyt? Itse olin veikannut Zeilingeria Nobelin palkinnon saajaksi yli 10 vuotta. Se oli kyllä huomattavia saavutuksia, nimenomaan se, että hän pystyi osoittamaan näitä sovelluksia näille kvanttimekaniikan ilmiöille. Tämän tyyppinen palkinto olisi voinut antaa paljon aikaisemmin. Paavo mainitsi nämä kvanttihipit kirja ja se, että tämä ala sitten 90-luvulla tuli niin voimakkaasti esille, osoitti, että näissä ideoissa oli todellista, ei ainoastaan perää, vaan myöskin sitä, että sitä voitiin käyttää käytännön sovelluksissa ihan ratkaisevalla tavalla. Esimerkiksi tässä Helsinki Institute of Physicsissa fysiikan tutkimuslaitoksella, niin se paperi, joka on eniten siteerattu 90-luvulta, on tämä Norbert Lütgenshausenin nimenomaan kvanttikryptografiaa tarkoittava
esitys, eli Suomessakin oltiin ajan hermolla silloin. Nythän odotettiin niin kauan, että sellaiset henkilöt kuin John Bell ja Abner Shimoni, jotka ilman muuta olivat edes auttamassa tätä tilannetta, niin olisivat myös ansainneet palkinnon, mutta he nyt ehtivät kuolla pois. No se tuli nyt siten, että miten nyt jaettiinko se oikeudenmukaisesti vai ei, niin vaikeata sanoa, ainakin minun mielestäni. Mä aloitan tuosta oikeudenmukaisuudesta. Musta tuntuu, että semmoista oikeudenmukaista tapaa ei varmaan ole olemassakaan. Että varmasti jokaisella joskus on jotain vastahankaan sanottavaa, miten tahansa ne palkinnot jakaiskin. Ja kreditit tieteestä yleensä ottaen, se tuppaa olemaan vähän semmoinen hankala asia. Mutta yleensä ottaen tuohon, niin mun mielestä on henkilökohtaisesti hienoa, että tämmöisiin nimenomaan siinä painotuksena, kun tämä Nobel annettiin, niin oli nämä kvanttiteorian tämmöiset tosi fundamentaalin luonteen ymmärtäminen paremmin kokeellisesti, jonka mä näen, niin kuin mä tuossa jo sanoin aikaisemmin, niin mä näen hyvin tärkeänä asiana. Ehkä joskus me keskitytään liikaa siihen teknologiaan, eikä ymmärretä sitä, että loppujen lopuksi niillä hyvinkin tavallaan semmoisilla fundamentaaleilla kysymyksillä on tärkeä rooli siinä, että mitään uutta teknologiaakaan syntyy. Joten olisi ja se on hyvä, että jos esimerkiksi Nobel-komitea sitten tämän huomioi sen tärkeyden, niin se on ehkä tärkeä sysäys rahoitukselle tulevaisuudessa. Ja siis tässähän on ollut tämmöinen jo joitain vuosia sitten näiden yksittäisten kvanttisysteemien ja atomien kontrolloimisesta, niin tuli myöskin Nobel-palkinto joitain vuosia sitten, joka oli jo tavallaan alku tähän suuntaan, mutta nyt tämä oli vielä painotti vähän enemmän myös näitä fundamentaaleja kysymyksiä, eikä vaan sitä kontrollipuolta, joka oli mun mielestä tosi hieno asia. Kiitos. Nyt meillä on jo 2 asiantuntevaa vastausta ja täytyy tässä seurankin rintaa vähän kohottaa, kun Anton Zeilinger on ollut siis Suomessa käymässä ja nimenomaan tehnyt silloin yhteyttä meidän seuramme kanssa ja puhunut tässä salissa juuri näistä asioista, että se on hauska yhteensattuma nyt sitten, että onko meillä vainua vai mikä se on se oikea ajoitus sitten. Paavo. Joo, siinähän toi Zeilinger tekee myös yhteistyötä tämmöisen suomalainen tutkija kuin Petri Ala-Laurila, joka tutkii taas niin kuin verkkokalvolla, siis kvanttitasolla, ja ilmeisesti he tutkii myös sitä, miten jos annetaan syötteenä verkkokalvolle tällaisia entangled photons, lomittuneita tai fotoneita, että miten se vaikuttaa mahdollisesti informaatioprosessiin. Se on aika kiinnostavaa, mutta heillä on ollut sit sieltä, ainakin saanut sieltä Zeilinger myös sitä teknologiaa, ja et voi tuottaa niitä fotoneita. Mutta tämä on kiinnostava kysymys. Siitähän tietysti ainahan toi Nobel-komiteassa, niin siinähän korostuu myös juuri ehkä nämä teknologiset sovellukset ja se empiirinen verifikaatio, että esimerkiksi joku vuosi sitten Roger Penrose sai sitten sen Nobelin palkinto, joka liittyy taas tähän niin kuin mustien aukkojen ennustamiseen, vaikka senkin hän oli tehnyt jo mitä 60-luvulla, niin sitten kun koettiin, että se sai tämän empiirisen ikään kuin konfirmaation, niin sit siinä vaiheessa katsotaan, ja tämähän on toinen esimerkki on tämä Aharonovin-Bohmin ilmiö, josta kanssa sitten, mä en muista onko se 5, 6, 7 vuotta sitten, niin Reutersin listalla tämä Bohm oli jo kuollut silloin, mutta Aharonov oli siinä niin kuin ykkösenä veikkauksissa. Ja mä luulen, että siellä oli jo sitten Israelissa sampanjat oli kylmässä ja sitten oli järjestetty konferenssikin, yllätys siihen. Ja sitten se meni kuitenkin ohi, että ei tullut ja sitten sitä spekuloitiin, mistä se johtui. Ja ehkä siinä yksi syy oli se, että siitä ei pystytty niin hyvin kumminkaan paikantamaan, että kuka sen lopulta oli keksinyt, koska täällä Berkeley Collegeissa, jossa Bohm vaikutti, niin Ehrenberg ja Sidey oli myöskin ikään kuin jo aikaisemmin keksineet sen, mutta sitten Aharonov ja Bohm kirjoitti sen ikään kuin niin selkeästi ja taas teki sen sillä tavalla ikään kuin paremmin, että se tunnetaan kuitenkin Aharonovin Bohmin ilmiönä. Ja
Voi vain spekuloida, että mikä, koska sitten siinäkin nähdään, että se on merkittävä. Tässä Klaus kuvaili vähän sitä että siinä tulee uusia asioita, mutta se on ilmeisesti näille mittakenttäteorioille ja monille muille, että sillä on fysiikassa tämmöistä merkitystä, mutta että se voi olla vähän tämmöinen tietysti turhauttava, jos laittaa kaiken toivonsa sen varaan. Saahan siinä juoda sampaniaa, mutta ehkä ei ole sitten kumminkaan ihan hyvä, niin hyvä syy siinä kohtaa. Mutta sitten toinen, mitä voi miettiä, että miten se vaikuttaa sitten siihen, mitä me ajatellaan niin kuin fysiikasta, että mitä arvostetaan, että sitten se on kuitenkin tämmöinen yksittäinen palkinto, ja mitä muita tapoja on sitten miettiä, että mikä siinä on oikeasti olennaista siinä fysiikassa, ja missä ne niin kuin keksinyt, se, niin kuin Klauskin ehkä vähän mainitsi, että missä ne varsinaisesti ikään kuin keksinyt tapahtuu. Et siinähän tietysti, jos ajatellaan, että okei, että siinä oli tämä Einsteinin, Schrödingerin, jotka niin kuin paikansi tätä ilmiötä, ja sitten se tuli Bohmin teoriassa vähän tahtomat. Ei Bohm ainakaan silloin vielä 50-luvulla ollut mitenkään innoissaan siitä ei-lokaalisuudesta, vaan päinvastoin itsekin ehkä mainitsee, että se pelkäsi sitä ristiriitaa suhteellisuusteorian kanssa. Mutta se kuitenkin inspiroi sitten taas John Bellia. Sitten Bellia rupesi kiinnostaa, että onko kaikki niin sanotut piilomuuttujateoriat niin ei-lokaalisia. Ja sitten mä luulen taas, että kun Bellin työn jälkeen ja näitten, niin sitten taas Bohm ja Haili kiinnostui tästä ja rupesivat enemmän ehkä jotenkin ehkä jopa taas pystyvät ehkä hyväksymään sen ei-lokaalisuuden, vaikka mä muistan aina sitten, kun Haili kertoi, kun he kirjoitti Bohmin kanssa sitä kirjaa Undivided Universe, joka julkaistiin Bohmin kuoleman jälkeen, niin vielä siinäkin vaiheessa ehkä siinä teoriassa se on ei-lokaalinen, niin kuin Klaus mainitsi, mutta ehkä Bohmilla edelleen oli semmoista pientä hesitaatiota siinä, ja sitten Haili aina kertoi, että hän jossain vaiheessa aina joutui sanomaan, että David, is quantum mechanics non-local or not? Ja sitten Bohm sanoi, yes it is. Eli että se epäily jatkuu niin kuin ihan sinne loppumetrille asti. Ja jollain tavalla se ehkä, että miksi itse vaikka aika usein puhun siitä Bohmin teoriasta, en nyt halunnut niin paljon siihen painottua, koska se on mullekin jollain tavalla en niin kuin pystynyt muodostamaan siitä kovin semmoista vahvaa käsitystä sitten, että miten sitä pitäisi ajatella. Ehkä semmoinen tulee vielä mieleen siinä, että sitten jos tiedetään kuitenkin, että ei ole pystytty yhdistämään yleistä suhteellisuutta ja kvanttimekaniikkaa, että voisiko sitten se semmoinen siinä teoriassa tulevaisuudessa olla ei-lokaalisuutta, vaikka sitä ei nyt sitten tässä lokaaliseksi rakennetussa kvanttikenttäteoriassa ole, niin ehkä itse olisin avoin, että kaiken sen keskustelun seuranneena, niin että ehkä se sieltä taas voisi pulpahtaa jollain tavalla pintaan, mutta että mitä siitä sitten seuraisi, niin en tiedä. Ja mitä Klaus on mieltä siitä, että voiko se ei-lokaalisuus tulla sieltä vielä jostain? Voi hyvinkin tulla. Siis esimerkiksi ei-lokaalisia säieteorioita on rakennettu ja niitä on, mutta siis vaikeushan on siinä, että niin jumalattoman vaikeaa laskea niitä jotain definitiivistä ennustetta. Mutta kyllä siis hyvin erikoislaatuisia säieteorioita voi rakentaa, joilla on sitten mitä eriskummallisia vaikutuksia. Entäs Elsi-Mari, mitä sä ajattelet ei-lokaalisuudesta? Että niin, siis nimenomaan ne voivat rikkoa Lorenzin varensia ja siitä tulee sitten, joo. Tuosta kun mainitsit Aharonov-Bohm-ilmiönä, niin ehkä nyt kuriositeettina tässä Suomen tieteen historiassa on se, että suomalaiset fysiikan professorit saavathan ehdottaa palkintonsaajia, niin kuin kaikki pohjoismaiden fysiikan ja Dan-Olof Friskan vakioehdotus oli Aharonov ja Bohm noin 10 vuotta. Ei mennyt läpi. Kenen se oli siis? Bohminkin osuutta tässä vähän Dan-Olof Friska, siis Helsingin yliopiston ruotsinkielisen fysiikan professori. Okay. Sitten mulla oli vielä Elsi-Marille kysymys siitä, että miten sä näet tämän ei-lokaalisuuden, että tuleeko se esiin teidän noissa keskustelussa? Tai? No ei se suoranaisesti
tule itsessään esiin tietysti tällä hetkellä niin kuin mitenkään sen kanssa, miten... Anteeksi nyt vaan kauheasti, mutta meidän pikkuhiljaa täytyy lopetella, kun täällä on nämä aikarajat ja me ollaan nyt käytetty tämä aika tehokkaasti tämä aika. Ja, oli hyväksi, että tuo Bohmin asia tuli tuossa lopussa vielä täydennettyä, kun tuo Paavon otsikossa on Einstein ja siitä oli tämä EPR-paperi ja sitten Bohrin kommentit ja nyt Bohmi tuli vielä perään, niin voidaan kaikki olla tyytyväisiä ja sitten tuo yleinen kevennetty kysymys tuosta palkinnon onnistuneisuudesta oli ehkä suhteellisen sopiva lopetus tälle keskustelulle, että emme käynnistä enää uutta yleisöpuheenvuorojen sarjaa, vaan olemme tyytyväisiä ja minä kiitän nyt kaikkia luennoitsijoita, Paavo ja Elsi-Maria ja Klaus ja sitten järjestäjiä. Aavril tässä on ainakin ollut junailemassa tätä hanketta eteenpäin ja varmaan moni muukin on antanut tukensa tälle illalle, mikä mielestäni vaikuttaa varsin onnistuneelta, koska täällä oli alussa paljon väkeä ja täällä on vielä ne samat ihmiset. Niin Anteeksi, Tarja, totta kai on. Tarja Kallio on ollut järjestämässä tietysti näissä ja varmaan koko meidän työryhmät sitten, millä on näitä virkatehtäviä seurassa. Niin. Mutta vapaaehtoistyötähän tämä on ja paljon siinä on sitten sitäkin mukana ollut aina. Että kiitoksia kaikille ja kysyjille ja yleisölle lopuksi.